Tervetuloa kaikki tähän tilaisuuteen, jossa julkistetaan Vasemmistofoorumin raportti Eurosta ulos vai euro uusiksi. Mä olen Jukka Pietiläinen, Vasemmistofoorumin toiminnanjohtaja ja vedän tämän tilaisuuden. Ja nyt aluksi, niin sitä raporttia sitten on saatavana tuosta pöydältä ja se löytyy myös netistä. Voitte sitä, mä voin vaikka jakaa niille, joille sitä vielä ole. Ja nyt tilaisuuden aloittaa Lauri Holappa, väitöskirjatutkija Helsingin yliopistosta, joka esittelee eurokriisin taustaa. Kiitoksia. Joo. Eli tuossa raportissa on se, mun artikkeli on semmoinen enemmän taustattava artikkeli, joka käsittelee ennen kaikkea eurokriisin. Tämä voidaan sanoa kuin emun rakenteellisia ongelmia, rakenteellisia valuvikoja. Varmaan tässä raportissa on semmoinen yleinen lähtökohta ehkä se, että eurokriisiin voi olla tavallaan kahdenlaisia ratkaisuja, joko jollakin tavalla niin kuin eurosta eroamiseen tai euron purkamiseen liittyviä ratkaisuja, tai sitten emun uudistamiseen liittyviä tavallaan tämmöisiä alter-euro-ratkaisuja. Kuitenkin yhdistävä tekijä näille molemmille tulkinnoille on se, että eurokriisi on johtunut ennen kaikkea euron rakenteellisista ongelmista. Tämä on kuitenkin sellainen tulkinta, mikä ei tällä hetkellä Suomessa mitenkään laajasti hyväksytty, vaan päinvastoin hyvinkin kiistanalainen. Se mun artikkeli siinä pyrki osoittamaan sen, että tätä kriisiä ei todellakaan voida tulkita millään muulla tavalla kuin nimenomaan emun systeemisenä kriisinä, ei minkään yksittäisten valtioiden vastuuttomuuskriisinä. Me puhutaan tässä, meitä on siis 3 puhujaa tässä, ja kaikki yritetään puhua melko lyhyesti, että loppuun jää aikaa, joten käyn nämä kohdat tästä, jota on 3, niin mahdollisimman pikaisesti läpi, jotta sitten Katariina ja Antti, jotka oli tässä kirjoittanut enemmän tämmöiset näkökulmalliset artikkelit, niin pääsee myös ääneen ja saadaan sitten loppukeskustelua. Eli aloitetaan nyt purkaamalla ylipäätään sitä, että meillä aika monet, kun käydään läpi niin eurokriisin taustoja, niin se yleinen vastaus on viime aikoina ollut aika lailla se, että hetkinen, että eikö nämä eurokriisin syyt nyt ole jo selvillä. Kuten alussa totesin äsken, niin ne ei selvästikään vaikuta sitä olevan, koska tulkinnat tästä eurokriisistä on edelleenkin hyvin kaukana siitä, mikä mun nähdäkseni on totuudenmukainen kuva tilanteesta. Sitten käydään nimenomaan läpi sitä, että mitä tarkoittaa se, kun puhutaan emun rakenteellisista ongelmista ja puhutaan eurokriisistä nimenomaan rakenteellisena kriisinä. Ja sitten lopussa vielä hiukan kysytään kuitenkin sitä, että eikö nyt tällä niin vastuuttomuudella ja varojen yli elämisellä joidenkin jäsenvaltioiden taholta ole nyt jotain merkitystä ollut. Eli näitä pointteja käydään tässä läpi. No se peruskysymys nyt on, että miksi tämä ylipäätään tarvitsisi käsitellä, että kaikki ole selvää. Ja mielenkiintoista mun nähdäkseni on se, että näin ei selvästikään ole siinä mielessä, että itse asiassa selitysmalli eurokriisistä, mitä meille tarjotaan, niin se on itse asiassa tismalleen samanlainen kuin se selitysmalli, mitä meille tarjottiin jo siinä kriisin alkuvaiheessa. Ja tämähän kertoo silloin siitä, että meillä ei ole itse asiassa tapahtunut minkäänlaista oppimista tämän eurokriisin aikana. Eli toisin sanoen nämä vuodet ja ne lukuisat analyysit, mitä meillä on esitetty, ei ole millään tavalla syventänyt sitä tietotasoa, mitä meillä on niin tästä eurokriisistä. Käytännössä niin kun me katsotaan kaikkia keskeisiä tahoja keskustelun kannalta, eli katsotaan erilaisia journalisteja, ennen kaikkea pääkirjoitustoimittajia, katsotaan julkisuudessa esiintyviä asiantuntijoita, meidän omaa poliittista eliittiä, niin periaatteessa ne samat fraasit toistuu edelleen kuin siinä kriisin alkuvaiheessa. Ja se perustulkinta on yhä edelleenkin se, että eurokriisi johtuu ennen kaikkea yksittäisten jäsenvaltioiden, erityisesti Kreikan, poikkeuksellisen vastuuttomasta talouspolitiikasta ja ilmeni sitten julkisten talouksien ylivelkaantumisena. Ja sitten tästä on aiheutunut vaikeita tilanteita siitä, että miten tavallaan tällaisella integroituneella talousalueella sitten tämmöistä yksittäisten jäsenvaltioiden holtitonta käyttäytymistä saataisiin
padottua. Tämä on selvästi suunnilleen pääpiirteessä se suomalainen kriisinarratiivi. Mutta vaikka tätä onkin nyt monta vuotta toisteltu, ja se on hyvin laajasti meidän puoluekentässä, voidaan sanoa aika lailla vasemmistoliittoa ja ehkä nyt sitten jossain määrin vihreitä lukuun ottamatta jaettu, niin se on hyvin virheellinen tulkinta tästä kriisistä. Jos me aletaan tarkastelemaan tämän eurokriisin todellisia taustoja, niin tietenkin on ihan ilmeistä, että eurokriisin välitön syy oli globaalissa finanssikriisissä. Eli globaali finanssikriisi johti julkisten talouksien velkaantumisasteiden ja myös budjettialijäämien kasvuun käytännössä ympäri maailmaa globaalissa pohjoisessa erityisen voimakkaasti. No, silloin se kysymys kuitenkin on sit se, että tämä globaali finanssikriisi ei mun nähdäkseni riitä tavallaan tällaiseksi selitysmalliksi. Sitä on jotkut kirjoittajat mun nähdäkseni ehkä jossain määrin jopa ylikorostaneet jossakin omissa teksteissään siinä mielessä, että kuitenkin herää se kysymys, että miksi nämä kasvaneet julkiset velkaantumisasteet aiheutti ongelmia oikeastaan vain ja ainoastaan euroalueella, näin pahoja ongelmia, tällaisia niin kuin ikään kuin valtioiden maksukykyyn liittyviä ongelmia. Ja silloin se vastaus tähän kysymykseen on ilmeinen, eli kyse on ollut siitä, että EMU-jäsenyys on käytännössä tarkoittanut sitä, että EMU-jäsenvaltiot, eurovaltiot ovat luopuneet omasta rahapoliittisesta suvereniteetistaan. Rahapoliittisella suvereniteetilla on 3 ehtoa. Rahapoliittisesti suvereeni valtio on sellainen valtio, joka ei ole merkittävässä määrin velkaantunut muuta kuin omassa valuutassaan, ja joka toiseksi sitten jolla on oma valuutta ja oma keskuspankki, ja se pystyy itse liikkeelle laskemaan omaa valuuttaansa, ja joka kolmanneksi vielä käyttää kelluvaa valuuttakurssia. Ja silloin kun valtio on rahapoliittisesti suvereeni, mitä on käytännössä kaikki länsimaat lukuun ottamatta eurovaltioita, niin tämmöistä maksukyvyttömyyden uhkaa tällaiselle valtiolle ei ole olemassa. Sillä on toki olemassa monenlaisia uhkia, eikä voida missään nimessä sanoa, että ikään kuin rahapoliittinen suvereniteetti olisi jonkinlainen ratkaisu kaikkiin ongelmiin tai edes monestikaan niin kuin mikään ongelmattomuuden tae, mutta se on selvää, että tämmöistä maksukyvyttömyyden uhkaa ei ole. Jos me esimerkiksi ajatellaan Japania, niin Japanin julkisen talouden velkaantumisaste on paljon suurempi kuin vaikkapa edes Kreikassa. Ja tietenkin tämä liittyy siihen, että jos Japani on velkaantunut omassa valuutassaan, jeneissä, niin mistä jenit lopulta tulee? Ne tulee Japanin omasta keskuspankista, ja Japanin omasta keskuspankista jenit ei yksinkertaisesti voi loppua. Näin ollen maksukyvyttömyys uhkaa ei rahapoliittisesti suvereeneilla valtioilla ole. Ja näin ollen sen tyyppistä kriisiä, mitä me ollaan nyt täällä euroalueella nähty, jossa erityisesti Kreikka on ajautunut tilanteeseen, jossa yksinkertaisesti ei saa rahoitusmarkkinoilta enää rahoitusta, ei pystytä näkemään rahapoliittisesti suvereeneiden valtioiden kohdalla. Tämä on itse asiassa pointti, joka tässä suomalaisessa keskustelussa on myöskin alikorostunut siinä mielessä, että monet eron kannattajatkin korostavat ihan muunlaisia tekijöitä. Esimerkiksi Paavo Väyrynen puhuu paljon valuuttajoustosta ja siitä, kuinka meidän vientisektori ikään kuin hyötyy sitä valuuttajouston kautta euroerosta. Se on periaatteessa kyllä ihan validi pointti sekin, mutta kyllä tämä on ollut se paljon olennaisempi tekijä näiden ongelmien taustalla, eli tämä rahapoliittisen suvereniteetin menettäminen, joka luo periaatteessa tämän maksukyvyttömyyden mahdollisuuden. Ja se nimenomaan selittää sen, minkä takia nämä kasvaneet julkiset velkaantumisasteet on realisoitunut tai tämmöisenä erityisenä julkisen talouden ongelmina nimenomaan euroalueella. No sitten tietenkin tästä herää sitten vielä lisäkysymys, että kaikki eurovaltiot ei kuitenkaan ajautunut näihin ongelmiin. Eli toisin sanoen se ei yksin selvästikään riitä selittämään edes tämä rahapoliittisen suvereniteetin kysymys. Silloin meidän pitää kysyä, että miksi juuri ne muutamat eurovaltiot ajautuivat näihin erityisiin ongelmiin. Ja silloin oikeastaan keskeinen selitystekijä on hyvin pitkään jatkuneet vaihtotaseen alijäämät. Se yhdistää näitä jokaista eurovaltiota, näytetään tässä vaiheessa toinen kuvio tästä, minkä mä oon monissa artikkeleissa käyttänyt. Pitkään jatkuneet vaihtotaseen alijäämät selittää nimenomaan sen, minkä takia jotkut eurovaltiot ajautuivat rahoitusongelmia, toiset taas ei ajautunut.
Kuten me tästä nähdään, niin tässä näkyy keskimääräiset vuotuiset vaihtotaseet 2002-2009, eli ennen tätä eurokriisiä. Kuten me nähdään, niin täällä suurimmat vaihtotasealijäämät on ollut nimenomaan Kreikassa, Portugalissa, Espanjassa, Irlannissa, Italiassa. Kaikissa niissä valtioissa, jotka on ajautunut näihin ongelmiin. Ja sitten kuvion toisella puolella on taas ne valtiot, jotka ei ainakaan tämän tyyppisiä ongelmia kohdannut. Suomenkin taloudessa on toki ongelmia, mutta niin kuin ne ei ole kyllä millään tavalla maksukykyyn liittyviä ja rahoituksen hankintaan liittyviä ongelmia. Päinvastoin mehän saadaan markkinoilta itse asiassa jopa negatiivisella korolla ollaan saatu luottoa aivan viime aikoinakin. Eli toisin sanoen ongelmat, nimenomaan nämä julkisen talouden ongelmat on ollut liitoksissa näihin pitkään jatkuneisiin vaihtotasealijäämiin. Tämä johtuu tietenkin siitä, että vaihtotaseen alijäämät käytännössä koituvat väistämättä joko julkisen sektorin tai yksityisen sektorin tai molempien alijäämiksi. Eli jos maalla on vaihtotaseen alijäämä, niin silloin se tarkoittaa sitä, kun se pitkään jatkuu, että se tarkoittaa automaattisesti, että vaihtotaseen alijäämien peilikuvana on ikään kuin silloin joko se, että sen kyseisen maan julkinen sektori on alijäämäinen, tai sitten sen maan yksityinen sektori on alijäämäinen, tai ne on molemmat alijäämäisiä. Ja tästä voisi tapahtua erilaisia kriisikehityskulkuja. Voi käydä niin kuin Kreikassa, jossa ne näkyy, nämä vaihtotaseen alijäämät kääntyy suoraan julkisen talouden alijäämiksi. Tai sitten voi käydä niin kuin Espanjassa, jossa sitten ne kääntyivät yksityisen sektorin alijäämiksi, johtivat yksityiseen velkaantumiskriisiin ja yksityisen sektorin rahoitustasapainon menettämiseen ja siten aiheuttivat ongelmia. No, toisin sanoen sitten se lisäselitys sille, että minkä takia nämä tietyt valtiot siitä euromaiden kohdalta näihin ongelmiin ajautuivat, liittyi nimenomaan eli siihen, että kyse oli niistä valtioista, joilla oli pitkään ollut vaihtotaseen alijäämiä. Sitten on ollut myöskin EMU-jäsenyyteen liittyviä muita rakenteellisia ongelmia, ennen kaikkea näistä Maastrichtin kriteereihin liittyneitä ongelmia. Eli Maastrichtin sopimuksessa luotiin nämä EMU-jäsenyyden lähentymiskriteerit, joissa niin kuin esimerkiksi korostettiin tai pakotettiin valtiot varsin tiukkaan valuuttakurssipolitiikkaan, mikä esimerkiksi Kreikan kohdalla johti sellaiseen tilanteeseen, että se joutui revalvoimaan voimakkaasti drakman arvoa 90-luvulla, ja tämä käytännössä johti Kreikassa juuri tasapainottumaan päässeen vaihtotaseen heikentymiseen uudelleen ja sen toisin sanoen Kreikan vientisektorin entistä suurempiin ongelmiin. Kreikalla on siis hyvin pitkä historia heikon vientisektorin kanssa, mutta se oli alkanut parantua se tilanne Kreikassa 80-luvulla, 90-luvun alussa, mutta 90-luvulla, kun nimenomaan nämä Maastrichtin kriteerejä Kreikka pyrki täyttämään, niin silloin Kreikka ajautui tilanteeseen, jossa itse asiassa sille maalle tuli entistä isommat vaihtotaseen alijäämät. Tässä vaiheessa ne ei kuitenkaan kääntynyt vielä julkisen talouden alijäämiksi sen takia, että Kreikassa oli käynnissä myöskin voimakas yksityisen sektorin kulutus- ja investointibuumi, mikä tarkoitti sitä, että niin kun, nämä huomattavat vaihtotaseen alijäämät pystyttiin rahoittamaan yksityisen sektorin toimesta käytännössä. Eli toisin sanoen, mutta joka tapauksessa se ongelmien syy löytyy sieltä, että 90-luvulla ne vaihtotasealijäämät on lähtöisin Kreikassa jo siltä ajalta ja seurausta tavallaan niistä ylikovista kriteereistä, mitä Maastrichtin sopimuksessa näihin lähentymiskriteereihin asetettiin. No silloin sit herää tietysti kysymys tästä, että monet kysyy tässä vaiheessa, että hetkinen, että mikä on pakottanut nämä maat sitten ikään kuin ylläpitämään näin heikkoja vientisektoreita, että onhan siellä monta maata, joilla sitten vaihtotaseet on ollut ylijäämäisiä. Että eikö nyt olisi kuitenkin niin, että kaikki voisivat harjoittaa tavallaan tämmöistä vientivetoista ylijäämäisiin vaihtotaseisiin pyrkivää talouspolitiikkaa. Tietysti niin tähän voi vastata kahdella tavalla, että joo, tavallaan on ihan totta, että esimerkiksi Kreikka on kyllä laiminlyönyt oman vientisektorinsa
kehitystä. Siinä on ollut paljon kotikutoisia ongelmia ja niin kuin Kreikan taloudessa on ollut paljon erilaisia ongelmia jo ennen tätä eurojäsenyyttä. Siitä huolimatta tuo argumentaatio ei ole millään tavalla rationaalista, kun me puhutaan tästä euroalueen, koko alueen kollektiivista talouskriisistä. Koska käytännössä jos nämä nykyiset kriisimaat, eli Kreikka, Espanja, Portugali, sitten jossain määrin ehkä Italiakin, niin olisi harjoittanut deflationaarisempaa, vientivetoisempaa talouspolitiikkaa. Siis sellaista talouspolitiikkaa, jossa kotimaisen kysynnän ei olisi annettu kasvaa, ja jossa palkkapolitiikka olisi ollut paljon tiukempaa, ja jossa ylipäätään olisi harjoitettu paljon kurinalaisempaa finanssipolitiikkaa, niin se olisi toki voinut estää juuri näiden maiden vajoamisen niihin ongelmiin, mihin ne vajosivat. Mutta se ei olisi estänyt tätä systeemistä kriisiä. Silloin ongelmiin olisi ajautuneet jotkut muut valtiot. Ja se ongelma on nimenomaan siinä, että euroalue on hyvin integroitunut talousalue, ja niiden maiden, jotka ovat harjoittaneet tätä vientivetoista talouspolitiikkaa, joka on perustunut tähän käytännössä niin kuin, hyvin tiukkaan palkkakuriin ja hyvin tiukkaan finanssipolitiikkaan, eli kotimaisen kysynnän ei ole annettu kasvaa, niin näiden valtioiden talouspolitiikka ei olisi onnistunut siinä tapauksessa, mikäli euroalueella ei olisi ollut tätä kysynnän kasvua ja näitä kysyntäpumppumaita myöskin. Juuri Kreikan, Espanjan kaltaisia talouksia. Ja silloin meillä olisi kyllä syntynyt eurokriisi, mutta se olisi syntynyt toisenlaisessa muodossa. Se olisi nimenomaan syntynyt suoremmin kysyntäkriisin muodossa ja sitä kautta aiheuttanut lopulta samantyyppisen reaalitalouden kriisin. Siinä ei olisi ollut ikään kuin tällaista välivaihetta, mikä me nyt nähtiin tämmöisenä julkisen talouden kriisinä, vaan automaattisesti ne valtiot, joiden talouspolitiikka oli valjastettu nimenomaan palvelemaan ainoastaan niiden vientisektoria, niin olisi alun perinkin ajautunut niihin ongelmiin, ja se talouspolitiikka olisi missään vaiheessa onnistunut ilman tavallaan näitä kysyntäkumppuja. Ja tavallaan kuvaavaa, että ennen kriisiä kuitenkin Saksan nettoviennistä 57% meni euroalueelle ja Kreikassa Kreikan kohdalla suunnilleen saman verran. Eli toisin sanoen nyttemmin sit Saksa on onnistunut muuttamaan hiukan omia niin kuin, vientimaitaan ja saamaan sitä vientisektoria monipuolistettua, mutta ennen tätä kriisiä niin, oli kuitenkin aivan ilmeistä, että nimenomaan Saksa oli hyvin riippuvainen siitä euroalueen kasvavasta kysynnästä. Ja näin ollen on hyvin vaikea nähdä, että tämä tilanne olisi voinut toimia siinä tapauksessa nämä kysyntäpumput olisi harjoittanut hyvin rajoittavaa talouspolitiikkaa. Yleisesti ottaen voidaan vielä todeta se, että koko euroalueen idea on ollut nimenomaan siinä, että tässä on maita, jotka käyvät huomattavan paljon kauppaa keskenään, ja jotka on hyvin tiiviisti integroituneita, joten sen vuoksi euroaluetta on kuviteltu tällaiseksi optimaaliseksi valuutta-alueeksi. No siinä tapauksessa, jos nämä maat alkaisikin suuntaamaan omaa kaupankäyntiään yhä korostuneemmassa määrin euroalueen ulkopuolelle, mitä käytännössä se edellyttäisi, jos me haluttaisiin, että kaikilla olisi ylijäämäiset vaihtotaseet, niin heräisi se kysymys, että mihin ihmeeseen me tarvitaan sitä euroaluetta enää sen jälkeen. Se euroalue on mielekäs ainoastaan sen takia, että meillä on niin kuin olemassa hyvin voimakkaasti integroitunut ja voimakkaasti keskinäistä kauppaa käyvä alue. Ja näin ollen mä en niin kuin näe mitään sellaista järjellistä vaihtoehtoa, että meillä voisi ollakaan sellaista tässä ei ole niin mielekäs päämäärä, että kaikki euromaat pyrkisivät tavallaan tämmöiseen vientivetoiseen vaihtotaseiden ylijäämään pyrkivään talouspolitiikkaan. Näin ollen voidaan lopuksi todeta, että Suomessa yleisesti ottaen näitä eurokriisin todellisia syitä edelleenkään ymmärretä. Yhtäältä voidaan todeta, että on poliittisesti houkuttelevaa esittää tämä eurokriisi tämmöisenä niin kuin laiskojen etelämaiden jonkinlaisena ongelmavyyhtinä, ja se on myöskin älyllisesti helpompaa. Se on tavallaan semmoiseen päälausekeskeiseen blokkaamiseen niin kuin tavallaan paremmin istuvaa ajattelua. Mutta se ei kylläkään vastaa todellisuutta.
Tosiasiassa on niin, että tämä emun kriisi on nimenomaan seurausta sen sisäistä rakenteellisista ongelmista, eli siitä, että jäsenvaltiot on menettänyt rahapoliittisen suvereniteettinsa ja siten altistuneet käytännössä maksukyvyttömyydelle liittyessään emuun. Ja sitten toiseksi kyse on ollut myöskin siitä, että näitä vaihtotaseiden sisäisiä epätasapainoja meillä ei ole ollut tasaamaan minkäänlaisia uskottavia mekanismeja euroalueen sisällä, mikä olisi johtanut vielä tämmöisiin valtaviin vaihtotase-eroihin. Ja tilanne ei ole yhtään parantunut näisen vuosien aikana, vaan esimerkiksi Saksa teki juuri tässä vähän aika sitten uuden ennätyksen vaihtotaseensa ylijäämässä. Ja kuten me jo Keynesiltä tiedetään, yhden maan vaihtotaseen ylijäämä on toisen maan vaihtotaseen alijäämää. Näin ollen tiivisti integroituneella talousalueella yhden maan voimakkaat vaihtotaseen ylijäämät näkyy toisten maiden vaihtotaseiden alijääminä. Sen vuoksi nämä keskeiset rakenteelliset ongelmat, eli ennen kaikkea tämä rahapoliittinen suvereniteetti ja nämä vaihtotaseiden epätasapainot, väistämättä johtaa uusiinkin eurokriiseihin, mikäli näitä ongelmia ei saada ratkaistua. Tässä raportissahan käytännössä käytiin läpi kahdenlaisia esityksiä, joko tavallaan tämmöisiä niin kuin euroalueen purkamiseen tai sitten jonkinlaiseen federatiiviseen kehitykseen liittyviä malleja. Ja molemmissa on omat hyvät ja omat huonot puolensa. Tavallaan voidaan todeta, että niin kuin, esimerkiksi yksittäisen jäsenvaltion eroaminen euroalueesta niin palauttaisi sen rahapoliittisen suvereniteetin tällaiselle valtiolle. Mutta toisaalta siitä aiheutuu, ja silloin niin kuin uhat tavallaan tämmöisestä niin kuin, maksukyvyttömyydestä välittömästi poistuisivat. Ja finanssipolitiikan pelivara kasvaisi huomattavasti. Silti yksittäiselle jäsenvaltiolle eurosta eroaminen on myös huomattava riski, koska se pahimmassa tapauksessa johtaa huomattavaan pääomapakoon ja johtaa myöskin siihen, että tällaisen maan valuutan arvo saattaa romahtaa. Toisaalta sitten meillä on olemassa tämä federatiivisen kehityksen malli, jossa sitten voidaan luoda nimenomaan keskitetty, niin kuin ikään kuin nythän meillä on vähän kuin Yhdysvaltain keskuspankki ilman Yhdysvaltain valtiovarainministeriötä. Voitaisiin luoda sellainen keskitetty finanssipoliittinen auktoriteetti, joka olisi ikään kuin rahapoliittisesti suvereeni, jonka varat eivät voisi loppua, joka voisi harjoittaa tämmöistä aktiivista kysynnänsääntelypolitiikkaa. Mutta tästä sitten taas voidaan kysyä paljolti sitä, että kuinka niin kuin poliittisesti realistinen tämä vaihtoehto. Näin ollen lopulta nämä kysymykset siitä, että kumpaan suuntaan tässä pitäisi kulkea ikään kuin euroeroon tai euron purkamiseen vai sitten toisaalta euron muuttamiseen, liittyy niin kuin paljolti siihen, on lopultakin niin kuin poliittisia kysymyksiä. Ne on poliittisia kysymyksiä siitä hinnasta, mikä arvioidaan tulevan, ja sitten toisaalta siitä, että mikä näistä vaihtoehdoista on poliittisesti todennäköisempi ja mahdollisempi toteuttaa. Yleisesti ottaen näihin liittyy myös paljon globaalipoliittisia kysymyksiä siitä, että me voidaan esittää argumentteja paljon siitä, että kansallisesti palaamalla kansalliseen valuuttaan meillä on niin kuin mahdollisuuksia tehdä jotain. Nyt meillä on mahdollisuuksia tehdä mitään. Monet ajattelee näin. Toisaalta taas monet voi ajatella myöskin niin, että niin kuin nyt kun meillä on olemassa lukuisia isoja globaaleja haasteita, niin niiden olemassa olevien ylikansallisten mekanismien purkaminen tekee entistä vaikeammaksi tarttua näihin ongelmiin. Tässä on monenlaisia erilaisia näkökulmia, joita voidaan tästä esittää, ja niitä sitten seuraavat puhujat tulevat esittämään tarkemmin. Tässä oli vain mun johdatukseni tähän yleisempään keskusteluun. Joo, kiitos. Ja sitten seuraava puhuja on, mä vaan esittelen, Katarina Pantomäki, joka on valtioiden velkakysymyksiin erikoistunut poliittisen talouden tutkija. Joo. No, joo, hyvä. Kiitos. Eli mun nimi on Katarina ja mä oon poliittisen talouden tutkija ja mä väittelin muutama vuosi sitten ja mun kiinnostuksen kohta on nimenomaan valtioiden velkaantuminen. Ja minulla on ihan lyhyt kommenttipuheenvuoro tuossa julkaisussa. Ja
siinä on myös pitempi teksti tai Jannis Varoufakissin tekstiä, ja sitten myös mitä hän ehdottaa. Jannis Varoufakishan on se entinen finanssiministeri, valtiovarainministeri Kreikassa silloin vielä kesänä, että siis kesäkuun asti. Miten mä painan tästä? Ja. Mä aloitan kahdella niin väitteellä. Silloin mä muistan 90-luvulla, ennen kuin Suomi meni mukaan euroon, niin oli kansantaloustieteen professori, joka sanoi, että Suomen on mentävä mukaan euroon siksi, että jos euro on hyvä projekti, niin sitten Suomi hyötyy. Mutta jos euro on uppoava laiva, niin silloin, ja se laiva uppoaa, niin silloin Suomi joutuu sen ulkopuolelle ja maksumieheksi. Ja siksi tämä oli hyvä idea mennä mukaan. Nyt tässä argumentissa on varmasti monta ongelmaa, mutta näin ainakin jotkut ajattelivat silloin 90-luvulla. Palaan vielä tähän. Mutta tässä on myös toinen väite, ja se on se, että itse opiskelin Ranskassa. Ja silloin siellä opetettiin, että euro ja EU ovat ainoastaan yksi iso poliittinen projekti. Ja täällä Suomessa taas ajateltiin, että kuten tämä kansantaloustieteen professori sanoi, niin se on taloudellinen projekti, koska Suomella voisi olla hyötyä siitä. Ja nyt ajatukseni on, ja on aina ollut, että me ollaan niin kuin Suomi ja sitten muut maat ovat menneet mukaan tällaiseen projektiin niin vähän eri lähtökohdilta tai vähän niin kuin erilaiset ajatukset mielessä. Koska idea on se, että jos se on poliittinen projekti, niin sittenhän se saa myös maksaa. Että pitäisi niin kuin miettiä, että mikä tämä projekti oikeastaan on. Mä puhun vähän siitä, mistä Lauri jo puhui, että on olemassa tällainen, vaikka sä olet kriittinen siihen, niin mä oon myös ehkä kriittinen siihen, mä sitä mieltä, että eurokriisi on ihan oma kriisi, mutta tässä on kuitenkin taustalla sellaisia tiettyjä trendejä. Ja tämä ehkä päällimmäinen juttu on se, että globaali velka kasvaa koko ajan. Tämä prosessi alkoi 70-luvulla, kun USA irtisanoutui Bretton Woods-järjestelmästä, ja sen jälkeen alkoi niin kuin 3 prosessia. Yksi on tämä rahoituspolitiikka, joka muuttui, se siirtyi Keynesin aikana niin puhuttiin siitä, että täystyöllisyys oli se päätavoite. Nyt siirryttiin monetarismiin, eli inflaation torjuminen oli se päätekijä. Ja sitten rahoitussääntely purettiin ja rahoitusmarkkinoita vapautettiin ja hirveästi veronkevennyksiä yrityksille ja rikkaille. Ja tästä syystä niin valtiot rupesivat ottamaan pikkuhiljaa vähän enemmän niin kuin velkaa koko ajan. Ja sitten tämä finanssialisaatioprosessi, eli rahoituslaitoksille tuli enemmän valtaa koko ajan systemaattisesti. Mutta tämä velkatilanne ei pitäisi olla niin yllätys kenellekään, kun tämä eurokriisi on koko ajan, se on jatkuvasti on yllätys ja se on aina Kreikka tarvitsee ymmärrystä lisää rahaa ja muuta ja se on aina hyvin hämmästyttävää, niin kuin me seuraa mediaa. Että IMF sanoi 2010, että globaalin rahoituskriisin seurauksena niin myös nämä rikkailla mailla tulee olemaan yli 100% velkaa suhteessa BKT. Ja tämä tiedettiin jo niin kuin aikaisemmin ja tähän voisi jollain tavalla voinut niin kuin varautua. Ihan samalla tavalla kuin mitä Lauri puhui näistä muista taseista, valtioiden taseista, että niitäkin olisi voitu niin kuin seurata systemaattisesti. McKinsey sanoo, että siinä on McKinseyn kuva näyttää, miten globaali velka on noussut näin paljon, mutta tietenkin ei se nominaalinen velka ole hirveän tärkeä, mutta suhteessa globaaliin BKT, tässä on nämä prosenttiluvut, että tämä on noussut noin paljon. Mutta meillä ei ole mitään velkateoriaa. Velka on aina, talousteorioita on muutama koulukunta, mutta yleensä velka on aina sellainen sivutuote ja myös säästäminen. Että kun tekee jotain taloudesta, sitten tulee sellainen sivutuote, joka on sitten velka. Ja mitä sillä sitten pitäisi tehdä? Ja nyt politiikasta niin velka on se tärkeä ja sen takia se on niinku ollut vähän ristiriitaista niinku, nämä poliittiset toimenpiteet. Esimerkiksi neoklassinen talousteoria, joka on se dominoiva, niin siinä oletetaan, että yksilö, yritys ja valtio ne toimivat samalla tavalla. Ja sen takia meillä on se kiristyspolitiikka, että jos ei ole rahaa, niin pitää säästää. Mutta kuten Laurikin mainitsi Keynesin nimeltään, niin hän on se ainut, joka edusti sellaista koulukuntaa tai keksi sellaisen koulukunnan,
missä velalla on niin kuin oma rooli ja näyttää niin kuin pääroolia ja mieti tarkkaan, mitä sille pitäisi tehdä. Se, mitä yhdistää euroalueen kriisiä ja sitten tätä maailmanlaajuista kasvavaa velkavuorta tai mitä liittyy siihen, on se, että meillä ei ole mitään konkurssimenettelytapaa valtioille, ei eurossa eikä maailmassa. Ja tämä on siksi tärkeää, että kaikissa markkinatalouksissa niin taloudessa on konkurssimenettelytapa, ja siihen on monta syytä. Mutta että, jos sellainen olisi ollut, niin Kreikka-tilanne ei välttämättä olisi kasvanut tällaista kuin se on nyt. Ja kuten nyt tehdään niitä velkaohjelmia tai uudelleen järjestetään velkaa niin kuin jollain tavalla, niin ne on aina salaisia kokouksia ja ne on aina kiireellisiä ja yllättäviä ja radikaaleja kriisejä. Sen sijaan, että olisi tällainen joku universaali menetelmä, joka olisi demokraattinen ja oikeudenmukainen. Ja silloin sen Kreikan kriisin, tai niin vuosi sitten, kun Syriza puhui näistä asioista, niin se tällainen velan järjestely tai mekanismi, niin se sanottiin, että se on vasemmistolainen ja sen takia EU ei puhunut siitä tai vaan tällaista leimattiin. Mutta se on Adam Smith, joka on ensin ehdottanut sellaista, se on 776, eli se ei ole mitään, se on ihan, se pitäisi sopia kyllä niin kuin monille poliittisille suuntauksille. Ja nyt syyskuussa viime vuonna YK-yleiskokous hyväksyi päätöslauselman näistä periaatteista, mutta se on ei tietenkään sitoava, ja sitten siinä on paljon tulkinnan varaa, mutta että, jotta se eurokriisi saataisiin niin ratkaistua eteenpäin, niin me ei voida vain kasvattaa niitä velkoja, onko ne sitten uusia lainoja vai mitä meidän pitäisi tehdä, niin kuin leikata pois jollain oikeudenmukaisella tavalla. Ja tämä kuva liittyy sitten siihen, että ei se ole niin, että meillä on uppoava laiva ja muut maksaa, vaan me ollaan kaikki siinä onko sitten laivan sisällä vai ulkopuolella. Tämä on, että ollaanko eurossa vai ei, niin se on asia, joka koskettaa meitä kaikkia. Ja nämä finanssimarkkinat ja maailmantalous on enemmän koko ajan integroituneita, että ei niistä pääse, just niin kuin Lauri sanoi, että jos eurosta menee pois, niin se ei ole välttämättä kysymys siitä, että kyllä vai ei, vaan millä ehdoin. Ja sen takia onko se sitten Brexitin äänestys tai Suomi tai Kreikka pois eurosta, niin meidän pitäisi tietää, mikä se vaihtoehto on. Se on turha sanoa, että pois eurosta, mutta mihin me mennään ja millä ehdoin. Ollaanko sitten ei enää eurossa muodollisesti, mutta meillä on kuitenkin kaikki samat sopimukset kuin mitä muilla on, vai mikä se järjestelmä olisi. Kuka neuvottelisi ja millä mandaatilla ja tällaisia kysymyksiä. Sitten siirryn pikaisesti Yannis Varoufakisen tekstiin, jossa hän sanoo, että Euroopassa on tällä hetkellä 4 eri kriisiä ja niiden ratkaisemiseksi hän on tällainen vaatimaton ehdotus. Ja vaatimaton ehdotus tarkoittaa siis sitä, että hän ehdottaa uutta instituutiota tai uutta arkkitehtuurista niin kuin järjestelmää, vaan niin kuin finanssimielessä, vaan hän ajattelee, että nykysysteemillä pystytään saamaan tällaisia muutoksia, mitä hän nyt ehdottaa. Ja nämä 4 kriisiä ovat, ensin on tietenkin Euroopan pankkikriisi, sitten on velkakriisi, sitten on investointikriisi, yritykset eivät investoi, ja sitten on työttömyys tai inhimillinen kriisi, joka johtuu siitä, että on sosiaalinen ja poliittinen hätätila monessa EU- tai euromaissa. Ja hän ehdottaa siis 4 toimenpidettä. Ja yksi on tapauskohtainen pankkiohjelma, että euroalueesta on tultava yksi pankkialue, jossa on yhtenäiset nämä talletussuojajärjestelmät ja pankkiviranomainen ja finanssipolitiikan suojaverkko. Ja sitten toinen on valtionvelkojen muuntamisohjelma, eli että Euroopan keskuspankki tarjoaisi jäsenvaltioille mahdollisuuden muuntaa Maastricht-velkansa. Sitten kolmas on investointivetoinen kasvuohjelma, että pakko saada investointeja käyntiin niin Euroopassa, euroalueella.
ja tätä EKP harjoittaisi määrällistä elvytystä omalla eurobondeillaan. Ja sitten viimeinen pilari tästä hänen ohjelmassaan tai ehdotuksestaan on köyhyyden vastainen solidaarisuusohjelma, jonka avulla taataan ruoan ja perusenergiatarpeen tyydyttäminen sitten kaikille eurooppalaisille. Tietenkin tulee siitä, että kun esimerkiksi just Kreikassa on aika hurja tilanne. Eli euro on niin kuin hajoamassa, mutta Yanis Varoufakis sanoo, että vaikka tilanne on huono ja on tehty virheitä ja on vääriä poliittisia päätöksiä ja analyysejä, niin hän silti sanoo, että eurossa pitää pysyä siksi, että hän kokee, että jos joku jäsenvaltio irtisanoutuu ja siirtyy pois euroalueelta, niin se tarkoittaa sitä, että nämä kansallismieliset vahvat ääriliikkeet, se on niin kuin voitto heille. Ja Yanis Varoufakis sanoo, että näillä liikkeillä on jo tällä hetkellä tarpeeksi tai kasvavaa valtaa tai voimaa, tai kasvava määrä ääniä, niin hän kokee, että nimenomaan siksi on tärkeää pysyä yhdessä ja edistää yhdessä tätä europrojektia. Haluaisin vielä lopuksi sanoa just sen, että se, mitä mä sanoin aikaisemmin, että EU on poliittinen projekti, niin se on nimenomaan sitä koen, mitä Yanis Varoufakis sanoi, että se on siis poliittinen projekti ja tätä on pakko yhteisvoimin yhdessä työstää eteenpäin. Silläkin kustannuksella, että se maksaa enemmän, mutta jos se on poliittinen projekti, niin sitä pitää pitää kiinni siksi. Kiitos tästä. Joo, ja sitten viimeinen puhuja on Antti Ronkainen, joka on väitöskirjatutkija Helsingin yliopistossa. Ja jos Katarinan esitys oli tällainen euromyönteinen, niin Antin esitys on tällainen eurokriittinen. Vasta. Et. Okei. Yes. Kiitos omasta puolestani Patriziolle, että sain kirjoittaa tähän mainioon raporttia. Kiitos kaikille, jotka olette tänään lämpimänä päivänä tulleet tätä raportin julkaisutilaisuutta kunnioittamaan läsnäolollanne. Tosiaan Lauri puhui tuosta niinku taloudellisesta puolesta, miten rahaliitto toimii tai ei toimi ja mitä sille pitäisi tai ei pitäisi tehdä. Ja koitan itse nyt zoomata nimenomaan siihen poliittiseen aspektiin, mitä sitten Katarina ja käsitteli jo ja mitä Lauri perään kuulutti tässä. Eli jatkaakseni tuosta Katariinasta, niin tässä raportissa niin tässä on käännetty tämä vaatimaton ehdotus suomeksi, joka kannattaa lukea. Se on käsittääkseni 4. versio tällä hetkellä. Hän on Stuart Hollandin ja Gail Brightin kanssa sitä viritellyt. Ja olen itse ollut siitä erittäin vaikuttunut, erityisesti eurokriisi alkaessa 2010-2011. Ja Katariina sen tosiaan tuossa kertokin. Suurin piirtein mikä se idea on. Tässä omassa tekstissä, tässä raportissa, niin kommentoin lyhyesti tätä Varoufakiksen uutta liikettä Diem 25, joka on siis jonka Varoufakis on perustanut sen jälkeen, kun hän erosi Kreikan valtiovarainministerin tehtävistä, ja hänen tarkoitus on luoda tämmöinen pan-eurooppalainen liike, joka demokratisoi EUn. Lähtökohtana tässä mun kritiikissä on tämä Varoufakiksen lähtökohta tälle liikkeelle, joka tiivistyy tämmöiseen lausahdukseen, että kansallisten puolueiden aika on ohi. Ilmeisesti tämä tulee joko hänen niin kuin omasta maailmankuvasta tai sitten näistä kokemuksista, mitä hänellä oli Kreikan valtiovarainministerinä. Mutta hänen käsityksensä on, että mikäli edes poliittisesti onnistuttaisiin rahaliitto purkamaan niin, että euroa käyttävät maat palaisivat entisiin kansallisiin valuutoihin, niin se johtaisi näissä kriisimaissa stagflaatioon ja sitten näissä pohjoisen vahvoissa maissa valuutat vahvistuisi ja sen seurauksena näissä kummissakin tapauksissa talous kärsisi erittäin paljon. Ja oli sitten, taloudella meni nyt hyvin tai huonosti, niin se johtaisi äärioikeiston nousuun. Ja tämä on tämä niinku yleinen lähtökohta siihen, millä Varoufakis perustelee, että ei tule
pyrkiä rahaliiton purkamiseen. Hän on ottanut myös vahvasti kantaa, että Britannian ei tule lähteä Euroopan unionista, mutta tässä on, ja tämä on erittäin relevantti ja validi pointti ottaen huomioon, kuinka herkkä taloudellinen kuinka herkässä tilanteessa maailman talous ja erityisesti globaalit finanssimarkkinat tällä hetkellä on, että tällainen niin kuin hallitsematon rahaliiton hajoaminen tai Euroopan unionin hajoaminen voi johtaa tietenkin kaikenlaisiin taloudellisiin ja poliittisiin myllerryksiin. Mutta itse tässä lyhyessä tekstissä kommentoin lähinnä näitä poliittisia taustaoletuksia, mitkä tämän kaltaisessa paneurooppalaisessa liikkeessä tulisi ottaa huomioon. Ja jos lukee näitä Varoufakiksen tekstejä tarkemmin, tarkoittaen lähinnä niin kuin lukuisia haastatteluita, mitä hän on antanut sen jälkeen, kun hän on ollut valtiovarainministeri, tai tämän Diem-liikkeen manifestin, tai sitten hänen niin kuin uusimman kirjansa Globaali Minotaur. Itse asiassa nyt on ilmestynyt täysin uusi kirja, jonka nimeä muista joku. Heidän pitää... Joo, jossa hän niin kuin, en ole ehtinyt lukea, mutta ainakin tässä niin kuin globaalissa Minotaurissa ideana nimenomaan on, että Eurooppaa pitää kehittää Yhdysvaltain kaltaiseksi liittovaltioksi. Että tämä Diem-liikehän ei ole vielä julkaissut mitään omia tavoitteita, minkälaiseksi Eurooppa pitää kehittää, että siinä on vaan tällä hetkellä ajatuksena Euroopan demokratisointi. Mutta jos ideana on se, että on tuotu hyvin selvästi esiin nykyiset taloudelliset ongelmat ja se, että euroalueella ei omaa valtiovarainministeriötä ole, ja sitten toisaalta se, että rahaliittoa ei tule purkaa, niin se ainoa looginen seuraus siitä, että mihin tällä liikkeellä pyritään, on se, että Eurooppa kehitetään kohti tällaista solidaarisempaa liittovaltiota. Ja itse asiassa jo tästä nimestä Diem 25 tulee ilmi, että tämä Diemin tarkoitus on olla jonkinlainen vastaliike tai tämmöinen vastahegemoninen tai solidaarisempi versio Euroopan 5 puheenjohtajaesitykselle rahaliiton nykyisestä kehityksestä, jossa siis Juncker, Draghi, Tusk, Schulz ja Dijsselbloem ovat ehdottaneet, että euroalueella pitää olla oma valtiovarainministeriö vuonna 2025. Ja sitten jos katsoo tarkemmin sitä manifestia, niin ne eri lyhyen ja pitkän tähtäimen tavoitteet menee aika passelisti yhteen tämän niin kuin, 5 presidentin raportin ja niiden tavoitteiden kanssa. No yhtä kaikki, en käy tarkemmin läpi sitä mun tekstiä tässä, koska jokainen voi se iltasaduksi vaikka lukea tänään, mutta siinä niin kuin lähtökohtana on se idea, joka on itse asiassa yllättävää, että Varoufakis ei ole muuttanut mun mielestä niin kuin poliittista strategiaa kovinkaan paljon siitä, mikä Syrizan ja Kreikan neuvottelustrategia oli. Eli lähtökohtana on se, että Saksa, Ranska, euroryhmä, komissio ja Euroopan keskuspankki ovat valmiita muuttamaan harjoittamaansa talouspolitiikkaa ja tekemään siinä niin kuin täydellisen U-käännöksen. No, tätä vastaan puhuu se, että esimerkiksi Kreikka pari viikkoa sitten hyväksyi yli 7000 sivua pitkän lakiesityksen, jossa kirjattiin automaattisia leikkureita lakiin, hyväksyttiin tämä yksityistämisrahasto ja tehtiin uusia säästötoimenpiteitä ja veronkorotuksia, ja sitä vastaan Kreikka sai ensimmäisen erän tästä 3. tukipaketista 10 miljardia, jotka menee täysin näiden 2 edellisen tukipaketin ja niiden velkojen maksamiseen. Tässä on tämmöinen oletus, ja ei vastata siihen, että millä jerkulla tämä talouspoliittinen täyskäännös saadaan aikaan, mikäli ei uhata avoimemmalla konfrontaatiolla kuin Syriza teki. Et Syriza ei missään vaiheessa näitä neuvotteluita nostanut asetta pöydälle ja sanonut, että me olemme valmiita lähteä, jos te ette niin kuin suostu meidän vaatimuksiin, vaan päinvastoin sanoi, että meillä ei ole mitään taustasuunnitelmaa, teidän pitää vain niin kuin hyväksyä tämä meidän vaaliohjelma ja rahoittaa itse asiassa puolet meidän niin kuin sosiaalista uudistuksesta. Sitten toinen idea on se, että niin kuin tämä pitkän tähtäimen tavoite suunnassa liittovaltioksi on se, että rahaliitto on ylipäätään niin kuin poliittisesti valmis tällaiseen eksistentiaaliseen muutokseen. Ja siitä päästään tähän niin kuin Laurin alustukseen siitä, että ovatko kyseessä itse asiassa valuviat rahaliitossa, onko tämä kielto rahoittaa jäsenmaita valuvika, onko pelkkä inflaatiotavoite Euroopan keskuspankin mandaatissa valuvika, onko nämä valtiovarainministeriön puute valuvika,
Onko valuvika se, että jäsenmaat eivät saa harjoittaa suhdannepolitiikkaa? Onko nämä niin kuin jonkun väärän tietoisuuden vallitessa tehtyjä valuvikoja, vaan täysin ideologisia ja poliittisia ratkaisuja, joista ei tulla antamaan missään kohtaa periksi. Ja ainakin tähänastinen kehitys eurokriisin jälkeen näyttäisi, että tämä euroa pyörittävä establishmentti antaa mieluummin rahaliiton hajota, kuin muuttaa näitä periaatteita, minkä päälle se on rakennettu. Ja siinä mielessä on niin kuin tärkeä kysymys poliittisesti, että ovatko nämä valuvikoja vai kruunun jalokiviä, joita aina pidetään hyvänä ja säilytetään. Ja sitten kolmas lähtökohta tässä on, että tätä vaihtoehtoista talouspolitiikkaa tulee tavoitella nimenomaan ylikansallisesti, jonka oletuksena on, että niin kuin Lauri tuossa sanoi, mitkä riskit siinä on, niin siinä oletetaan, että ne riskit on nimenomaan sellaiset, että valtiot ei nykyisessä globaalissa finanssikapitalismissa kykene pärjäämään, ja toisaalta paluu valtion harjoittamaan niin kuin laadullisesti erilaiseen talouspolitiikkaan tarkoittaisi kuitenkin ennen kaikkea nationalismin lietsomista, eikä jotain solidaarisuutta tai muita jalompia arvoja, joita Euroopan ylle tai niin kuin Eurooppa-ideaan laitetaan. Okei, tässä on siis lyhyesti nämä niin kuin taustalla olevat ideat Diemissä, ja minkä mä olen ymmärtänyt tämän liikkeen niin kuin takana olevasta poliittisesta filosofiasta. Ja tämä on sinänsä aika tärkeää, että tämä niin kuin on, vaikka Varoufakis tekee niin kuin suuren eron siihen, että tämä ei ole mikään perinteinen vasemmistolainen projekti, niin kuitenkin nämä samat ideat on aika laajasti jaettu myös niin kuin eurooppalaisen vasemmiston kesken niin kuin Eurooppa-politiikasta ja siitä niin kuin rahaliiton ja EU-reformoimisesta paremmaksi tai solidaarisemmaksi Euroopaksi. Okei, sitten tässä on tällaisia epämiellyttäviä kysymyksiä, joita tulee tässä niin kuin viimeistään nyt alkaa miettimään. Eli onko rahaliitto muokattavissa? Välimeren momentti. Silloin kun Varoufakis oli valtiovarainministeri, niin mä niin kuin odotin ja seurasin Twitteriä joka paikka, että koska se menee niin kuin euroryhmän kokoukseen ja lyö sen vaatimattoman ehdotuksen pöytään, ja niin kuin, milloin tulee italialaiset ja ranskalaiset esimerkiksi, jotka alkaa vaatia myös tätä vaatimatonta ehdotusta, ja niin kuin, milloin alkaa tämä keskustelu näistä uudistuksista, ja jotenkin se, että kuinka julmasti Syriza vedettiin kölin alta ja miten siitä tehtiin ensimmäinen siirtomaa eurossa niin kuin varoittavana esimerkkinä kaikkien muiden maiden poliitikoille ja kaikkien muiden maiden äänestäjille, että mitä voi seurata siitä, jos vaaditte näiden valuvikojen korjaamista tai edes velkaehtojen uudelleen neuvottelemista, niin se juna meni jo, mikä tällä vaatimattomalla ehdotuksella on. Et se momentti oli vahvin silloin, kun Syriza nousi valtaan. Että tällä hetkellä tilanne on se, että Portugalissa on uusi vasemmistohallitus. Tämän Portugalin valtiovarainministeri on Portugalin entinen keskuspankin virkamies, ja tyyli ensimmäinen haastattelu, minkä hän antoi, hän sanoi, että minä en ole sitten mikään Varoufakis, että me emme tule neuvottelemaan uusiksi näitä Portugalin lainaehtoja, ja että vaikka tässä Portugalin niin kuin hallitusohjelmassa on paljon hyvää, joitain leikkauspäätösten perumisia ja sijoittamisia koulutukseen, terveydenhuoltoon ja niin edelleen, niin se jakaa tämän niin kuin talouskurin hengen, eikä pyri konfrontoimaan tai keikuttamaan venetten esimerkiksi näiden talouskurisääntöjen rikkomisesta. Sitten Espanjassa on nyt ne uudet vaalit. Toistaiseksi mikä ei viittaa siihen, että myöskään Espanjassa pyrittäisiin rikkomaan näitä talouskurisääntöjä. Joka on niin kuin ehkä suurin voitto tällä niin kuin eurokoneistolla ja oikeistolla, että vaikka Välimerellä nousee vasemmisto, niin ne ovat jo nyt sitoutuneet talouskurin tai vaan joksikin niin kuin solidaarisemmaksi versioksi. Sitten toinen tärkeä asia on siis ensi vuonna Saksan liittovaltiopäivät ja Ranskan presidentinvaalit. Viime joulukuussa Front Nationale, Ranskan äärioikeistolainen puolue, oli voittamassa tai ottamassa merkittävän voiton Ranskan aluevaaleissa. Ja toisella kierroksella sosiaalidemokraatit vetivät pois ehdokkaansa niiltä alueilta, missä Front Nationale oli voittamassa, ja sanoivat, että äänestäkää Sarkozyn konservatiiveja. Ja tällä
puljauksella Front Nationale ei saanut mitään, mutta se hinta, mikä siitä maksettiin, niin oli se, että sinipuna siirtyi erittäin paljon oikealle. Nyt maaliskuun aluevaaleissa Saksassa Alternative for Deutschland keräsi äärimmäisen vaalivoiton. Itä-Saksassa yli 24%, Länsi-Saksassa 12-15%. On mielenkiintoista nähdä, että miten Saksan kristillisdemokraatit, sosiaalidemokraatit valmistautuu ensi vuoden vaaleihin, kuinka ottavatko he annettuna tämän niin kuin äärioikeiston uhan ja sen, että minkälaisella kysymyksen asettelulla äärioikeisto on kyennyt kannatusta nostamaan. Huolestuttava Jouko Jokisalo on kirjoittanut mainioita referaatteja saksankielisestä keskustelusta. Esimerkiksi Vasemmistoliiton sisarpuolue Die Linken keskuudessa on ehdotettu yhteistyötä kristillisdemokraattien kanssa nimenomaan äärioikeiston uhkaa vastaan. Ja Sarah Wagenknecht ja Oskar Lafontaine on jopa ehdottaneet Saksaan pakolaiskiintiöitä. Eli Die Linke on niin kuin aivan jossain eksistentiaalisessa paniikkitilassa pyrkiessään niin kuin miettimään, että miten he toisaalta nostavat omaa kannatustaan. Itä-Saksassahan Die Linke ei kovin suosittua ja näissä aluevaaleissa ei ylittänyt edes äänikynnystä. Mutta että näyttää myös, että jopa radikaali vasemmisto on valmis niin kuin menemään tähän sinipunaan ja sen oikeistolaistumiseen mukaan, joka tarkoittaa sitä, että äärioikeisto onnistuu poliittisesti freimaamaan kysymyksen asetteluita, joihin vanhat puolueet sitten vastaa omilla versioillaan, mutta tämän seurauksena poliittinen keskusta siirtyy oikealle. Ja tämä nyt yksi tärkeä kysymys tästä siitä, että onko rahaliitto ensinnäkään muokattavissa ja reformoitavissa paremmaksi, mutta sitten myös, että mikä on se niin kuin henkinen ilmapiiri ja eurooppalainen idea tällä hetkellä. Ja todellisuus paitsi Välimeren maissa, niin myös Keski-Euroopassa. Ja huolestuttavaa nimenomaan on se, että vaikka eurokriisi on runnellut näitä Välimeren maita, niin siellä on niin kuin äärimmäinen inhimillinen kärsimys ja näiden leikkausten seurauksena, kuten Lauri kirjoittaa, niin kaiken maan kulkutaudit on kasvaneet ja itsemurhien määrät lisääntyneet, niin silti äärioikeisto nousee nimenomaan Keski-Euroopassa. Ei näissä runnelluissa maissa, vaan niissä maissa, joissa keskiluokka kokee tai ymmärtää, että tämä talouskuri ei luo mitään uusia työpaikkoja. Varmat tulot ja vakaat työsuhteet on niin kuin yhä harvempien etuoikeus. Ja sitten he kokevat vielä, että he ovat joutuneet jotenkin maksumiehiksi eurokriisissä. He kokevat, että he tulevat maksumiehiksi pakolaiskriisissä. Niin tämä niin sanottu keskiluokan tärinä tai pelko siitä, että tämän niin kuin harjoitetun politiikan seurauksena, näiden poliittisten valintojen seurauksena, he itse tippuvat keskiluokasta alaluokkiin. Mä itse aikaisemmin olen pitänyt, kun mä olen seurannut jotain Yhdysvaltain presidentinvaaleja, että Trumpin suosiota siellä niin kuin selittäisi esimerkiksi alaluokkien kasvu. Ja se varmasti on sieltä, että Trump niin kuin ammentaa sieltä niin kuin white trashilta ääniä. Mutta mä luulen, että vielä enempi on tämä nimenomaan keskiluokan tärinä ja pelko tulevasta. Ja se, että miten vasemmisto, miten sinipuna vastaa tähän tärinään on niin kuin oleellista Euroopan tulevaisuuden, niin kuin poliittisen tulevaisuuden kannalta. No yksi esimerkki siitä on tietenkin se, että miten pakolaiskriisi on vastattu. Mitään solidaarisuutta tässä ei ole ollut, että Euroopan unioni on pyrkinyt taistelemaan, että otetaan vähän tällaisia pakolaiskiintiöitä ja jyvitetään niitä. Se ei ole poliittisesti mennyt mitenkään eteenpäin. Euroopan komissio on uhkannut uhkasakoilla, että jos ette ota pakolaisia, niin me annetaan teille sakkoja. Pakolaiskriisissä ei ole ollut minkäänlaista poliittista johtajuutta. Ainakaan siinä mielessä, että se olisi hoidettu näiden niin kuin arvojen taustalta, minkä pohjalle Eurooppa on rakennettu. Sen lisäksi Välimeri on militarisoitu, että kaikki niin kuin panostukset on tehty nimenomaan rajavalvontaan ja tällaiseen niin kuin paattien upotteluun. Et nyt kun on tehty esimerkiksi tämä ihmisten vaihtosopimus Turkin kanssa, niin sen seurauksena pakolaiset tulee niin kuin yhä kauempaa Libyasta ja sen seurauksena, että
Eurooppa hajottelee niitä pakolaisten veneitä, ne tulee yhä niin kuin huonoimmilla purtiloilla sieltä yli ja ruumiita tulee enempi. Tänään vai eilen oli Hesarissa, että tällä viikolla on Välimerelle kuollut jo 700 ihmistä. Sitten mielenkiintoinen sivujuoni oli, että noin 3-4 viikkoa sitten huomasin tämmöisen uuden gallupin, mikä oli tehty 8 suurimmassa EU-maassa. Oli kysytty, että haluatteko te kansanäänestyksen Euroopan unionista. Niin yllättävää oli se, että 45% vastaajista sanoi, että heidänkin maassa pitäisi järjestää kansanäänestys. Ei emusta, vaan nimenomaan EUsta. Ja tämä on mun mielestä käsittämättömän suuri kannatus EU-kansanäänestykselle, ottaen huomioon, että nimenomaan äärioikeistolaiset puolueet, kuten Front Nationale tai Alternative für Deutschland, on ajaneet omien mainensa eroa emusta, ei EUsta. Okei, tässä on sitten tätä keskiluokan tärinää. Mä nyt en siihen mene tarkemmin, mutta siinä näkyy nimenomaan se, että äärioikeisto nousee Keski-Euroopassa. Okei, sitten lyhyitä johtopäätöksiä. Mun mielestä tämä Yanis Varoufakiksen Diem 25 on erittäin tärkeä poliittinen aloite siksi, että se politisoi tämän nykyisen liittovaltiokehityksen. Tällä hetkellä mikään eduskuntapuolue ei ole ottanut minkäänlaista kantaa tähän 5 puheenjohtajan raporttiin, eikä ole käyty minkäänlaista julkista keskustelua rahaliiton kehittämisestä, vaikka tämä 5 puheenjohtajan rahaliiton viimeistelykehitys on alkanut jo viime kesänä ja 2017 keväällä on tarkoitus komission julkaista valkoinen paperi, jossa linjataan tarkempia juridisia muutoksia, mitä vaatii siirtyminen omaan valtiovarainministeriöön. Eli siinä mielessä Diem on erittäin tärkeä poliittinen lisä julkiseen keskusteluun, joka toivottavasti tärisyttää myös perinteisiä puolueita Suomessa. Mutta mun mielestä on poliittisesti tätä niin kuin julkisen keskustelun laatua kaventaa ja vähentää se, että jo lähtömetreillä on rajattu tämä euroero ja sen mahdollisuus ulkopuolelle. Ja suuri kysymys, minkä toivon, että jokainen niin kuin tämän alustuksen kuulija miettii, kun tänään menee illalla nukkumaan ja rukoilee iltarukouksen ja laittaa silmät kiinni ja on tyhjyydessä ainoastaan oman itsensä kanssa, että jos meidän tarkoitus on tavoitella jotain laadullista muutosta Euroopassa harjoitetussa talouspolitiikassa. Ja meillä on vaatimus, että meidän pitää kehittää nykyinen EU enempi liittovaltioksi, eli valtion kaltaiseksi. Me tarvitaan oma valtiovarainministeriö, me tarvitaan perustuslain muutoksia ynnä muuta. Niin miksi ihmeessä tätä samaa vaatimusta ei voi esittää, että siitä voisi erota ja palata tähän valtioon, mikä on jo olemassa. Se mahdollistaa täysin samalla tavalla tämän niin kuin talouspolitiikan suunnanmuutoksen. Se mahdollistaa finanssipolitiikan ja rahapolitiikan välisen uudelleen järjestelyn. Ja mä en niin kuin tällä hetkellä tässä niin kuin poliittisessa ilmapiirissä näe mitään syytä, miksi tätä ei myös tulisi ottaa agendalle. Ja ongelmallista on se, että on suljettu tämä euroeron mahdollisuus kokonaan ulos. Esimerkiksi vasemmistoliitollahan on hieman edistyksellisempi kanta, kun on sanottu, että rahaliittoa tulee kehittää, tai mikäli sitä ei olla kehittämässä, niin emun on tarjottava tämmöinen kansanäänestysten kautta tapahtuva mahdollisuus siitä ulos. Ongelma tässä vasemmistoliiton kannassa on se, että siinä ei aseteta minkäänlaista perälautaa näiden kahden vaateen välille, eli että kuinka kauan olemme valmiita odottamaan rahaliiton muuttumista, miten se sijoittuu tähän 5 puheenjohtajan raporttiin, ja että mitkä kehityskulut ovat niin kuin tarpeeksi radikaaleja aktivoimaan tämän niin kuin euroeron vaatimuksen. Mutta siinä vasemmistoliitolla on sentään niin kuin nämä molemmat vaatimukset, mutta siinä on niin kuin suuri riski, että siinä vaan niin kuin populistisesti pyritään houkuttelemaan sekä liittovaltion kannattajia että eron kannattajia kytkemällä näitä niin kuin poliittisia vaatimuksia mitenkään ajallisesti toisiinsa. Ja ainoa oikeastaan syy, mitä mä itse keksin siihen, että jos iltarukouksen luettuaan sanoi, että meidän ei tule tavoitella kuin liittovaltiota,
niin mihin se perustuu, niin mä luulen, että suurimmaksi osaksi se perustuu siihen, että vasemmisto on sisäistänyt tällaiset uusliberaalit opit siitä, että valtiot ovat heikkoja globalisaatiossa. Itsenäiset suvereenit valtiot eivät voi harjoittaa itsenäistä talouspolitiikkaa. Ja toisekseen ne on nielleet tämmöisen niin kuin tinapolitiikan siitä, että oikeastaan minkälaisia muita kasvumalleja tai talouspoliittisia doktriineita ei voi olla olemassa kuin tämä rahaliitossa vallitseva, mistä Lauri hienosti tässä alustuksessa kertoi ja vielä enemmän tuossa omassa tekstissään tässä raportissa, että ei ole niin kuin vastinetta uusliberalismille, sen keskeisille tällaisille ideologisille totuuksille, eikä ole niin kuin poliittista vaihtoehtoa tälle vientivetoiselle kasvumallille. Ja se, että miksi on itsekin olemme julkaisseet, että Joel Päätilän kanssa tämän raportin talouskurista autonomiaa, sen idea on vain herätellä sitä, että talouskuria voidaan niin kuin haastaa muutenkin kuin rahaliiton sisällä, ja päinvastoin voi olla jopa suotavaa, että sitä mietitään niin kuin boksin ulkopuolelta. Ja miten tässä niin kuin toisessa kritiikissä tuon esiin näitä niin kuin poliittisia lähtöoletuksia, mitä näissä niin kuin liittovaltioajatuksissa usein on, niin lopetan tämän siihen, että jotta voidaan niin kuin hegemonisesti saada esimerkiksi suosiota ajatukselle, että rahaliitosta voidaan erota, niin siitä pitää voida puhua julkisesti. Ja se ei saa olla mikään niin kuin mörkö, joka tarkoittaa vain nationalismia tai jotain kansallisromantiikkaa. Eli pitää ymmärtää nämä rahaliiton säännöt, jotta niitä sääntöjä voidaan muuttaa. Ja vielä lopuksi tämmöisen huolestuttavan graafin, jossa on taloustutkimus tehnyt kysymyksellä, pitäisikö Suomen pienentää valtion menoja nykyisestä, niin vasemmistoliiton kannattajista puolet on sanonut, että pitäisi menettää. Joka erittäin, niin kuin ainakin kurkussa tosi syvällä nämä uusliberaalit opit, mutta ne voidaan vielä rykiä sieltä ulos, kunhan herätään. Kiitos. Joo, kiitos. Nyt jää jonkin verran aikaa yleisökysymyksille. Kuka haluaisi aloittaa? Joulu siellä. Mä tästä hommasta vaan sen verran, mä oon siitä itse ollut innostunut jonkin verran tässä viime aikoina. Niin se, että miten se on sillä tavalla mielenkiintoinen ehkä, että sitä varmaan eri ihmiset näkee siinä erilaisia asioita ja sen takia se jotenkin sosiologian opiskelija kiinnostaa ehkä. Mutta siis ei, se, miten mä nyt oon sen ymmärtänyt ja mitä kaikkia alkaa lukea, on siis näin, että olisi ideana saada ihmiset keskustelemaan näistä asioista ja sitten eri niin kuin steppeinä siis saada sitten jotain yhteisymmärrystä niin kuin nykyiseen systeemiin kyllästyneiden eurooppalaisten kesken. Tai millä mielellä mä oon ollut, on just silleen, että ei sitä se euro tai ei, niin että jos saataisiin sitä kunnon puhetta tai tälleen, ja niin kuin EU vai ei, niin että jos saisi sellaista niin kuin, ehkä sille niin kuin jotenkin vasemmistolaisesti virittynyttä kunnon debattia silleen vähän isommin, niin mä oon ymmärtänyt, että ei siinä mitään ihan ehdotonta eitä niin kuin mihinkään kai ole vielä. Varovakin sillä toki voi olla omia ehdotuksia tolleen, mutta silleen, kun ei se ole vaan sen, tai ainakaan se idea on, että se ei ole hänen, niin kuin, tai ehkä liikkeelle laskeva, mutta ei nyt, että sitten kaikki ihmiset vois itse puhua. Mutta siis utopistista toimintaahan se on, en mä sitä sano, että miten sä saat ihmiset puhumaan vaikeista asioista ja näin, mutta niin, piti vaan tälleen tarkentaa. Oliko muita? Joo, no vähän ehkä samaan teemaan ajatteli ehkä just Antille ennen kaikkea, mutta liittyen myös tähän, että kysymys on lopulta poliittinen. Niin siis mä ymmärrän hyvinkin näitä niin tavallaan teoreettisia tai talouspoliittisia näköaloja, että kuinka vaikea emureformin näköala on. Mutta siis sitä mä en oikein ymmärrä teidän niin argumentaatiosta tämän euroeron puolesta, että siis onhan meillä tällä hetkellä oikeistohallitus Suomessa. Se tekee ja se haluaa olla ikuisesti vallassa Suomessa ja se tekee sen mukaista politiikkaa ja sillä on omat kruununjalokivensä, jota se nyt, jos ei nyt ole valmiina, niin ainakin yrittää niin kuin jollain timanttisella poralla tehdä, mutta eihän sekään estä meitä kamppailemasta poliittisesta vallasta Suomessa. Joten se, että meillä on troikka, joka kurittaa Kreikkaa, niin eihän sen pitäisi estää meitä poliittisista syistä kamppailemasta poliittisesta vallasta Euroopassa.
Ja mikä se syy voisi olla muu kuin se, että vasemmisto on niin uusliberalismin opit, niin tietenkin se, että me halutaan hyvinvointia mahdollisimman monelle, totta kai koko Euroopalle, eikä pelkästään itsellemme. Ja voisi ajatella myöskin niin päin, että on nyt ihan vaan mielipide ja heitto loppuun, mutta että meillä on eurokriisi siksi, että meillä ei koskaan oikeastaan ole ollut kansainvälistä vasemmistoa. Vaikka me on puhuttu kansainvälisen puolesta ja laulettukin kauniisti kansainvälistä, mutta oikeasti ei ole ollut eurooppalaista vasemmistoa, joka olisi kamppailu Euroopasta vasemmistona jotenkin uudesta Euroopasta. Ja siinä mielessä mä kyllä edelleen asettaisin jotakin eurooppalaisen sosialismin näköaloja ja niitä koskevia kamppailuja ymmärtääkseni Varoufakis sitä nyt yrittää. Ja jos Varoufakiksen tähtäimessä on vallankumous Euroopassa, siis uuden perustuslain kirjoittaminen, niin totta kai se on epätoivoinen projekti, mutta toisaalta politiikkahan on pelkästään mahdollisuuksia. Mutta en mä siis mitenkään torppaa euroeroa välttämättä, vaikka jos ekologinen kriisi ja näin yltyy ihan hillittömiin, niin tämmöinen jälkikeinssiläinen kasvu saattaa olla, että se on niinku jo ennalta tiensä päässä. Mutta siis poliittinen kysymyshän tämä on, eikä pelkästään talouspoliittinen. Ja sitten sieltä Vaan niin oikeastaan lyhyt kommentti puheenvuoro niin kuin näihin samoihin teemoihin liittyen. Mun mielestä ehkä näissäkin puheissa, mitä tänään kuultiin, mun mielestä heijastui jotenkin sellainen ongelma, mikä musta määrittää laajemmin niin keskustelua eurosta, on se, että politiikkaa ei enää niin tehdä liikkeiden tasolla, jolloin niin täälläkin tavallaan puhutaan niin Varoufakiksen ehdotuksesta, vaikka sen tavallaan pointti on rakentaa liikettä, jolloin niin ihmiset jotenkin niin jostain omista lähtökohdistaan yrittäisi artikuloida jotain intressejä. Ja sitten taas niin jos me puhutaan siitä, että mitä tehdään joidenkin puolueiden tasolla, joilla tavallaan ei ole kannatusta ja niin kuin, miten meidän pitäisi jotenkin niin kuin jostain niin kuin asiantuntijan näkökulmasta järjestää vaikka niin kuin, jotain niin kuin rahaliittoa, niin se mikä siinä on musta niin kuin iso ongelma on just se, että esimerkiksi Suomessa niin kuin ei käytännössä ole mitään, no mä tiedän, että täällä yritetään käynnistää eurokeskustelua, mutta että mun mielestä se pitäisi lähteä jotenkin kuitenkin siitä, että on jotain, niin kuin, joku merkittävä määrä ihmisiä, jotka niin kuin, käy sitä keskustelua tavallaan muuten kuin vaan se jollain niin kuin silleen tosi obskyyrillä ja vaikeasti niin kuin tavoitettavalla poliittisella tasolla. Että tavallaan se liikennäkökulma musta on jotenkin niin kuin puuttuu tästä keskustelusta kokonaan. Mun mielestä toi kommenttina tuohon, toi oli mielenkiintoinen tuo 45% kannattaa EU-kansanäänestystä ja mun röyhkeä mielipiteeni on se, että oikeiston nousun takana on vasemmiston kyvyttömyys nähdä tätä perusongelmaa. Et jos halutaan katkaista oikeiston nousu jossain, mun mielestä vasemmiston pitää ottaa juuri nimenomaan se lusikka käteen ja pistää kovaa vastaan, koska sen komission kautta ja kaikkien muiden rakenteiden kautta EU ei tule muuttumaan ennen kuin kaikki kansalliset parlamentit on selvinpäin ja se ei tule tapahtumaan koskaan samaan aikaan. Eli jos halutaan, mun mielestä tässä on niin kuin kohtuullisen paljon pelissä, niin mun mielestä tämä olisi toivottavasti viette tätä asiaa Vasemmistoliiton hallitukseen päin. Minusta huolestuttavaa on se, mikä on Kreikassa Varoufakisille sanottiin, että vaalit eivät merkitse mitään. Kuvittelin semmoisen tilanteen, että Suomesta löytyy puolueita, jotka voittavat vaaleissa kukin tahollaan, tulevat suurin piirtein toimeen samassa hallituksessa keskenään ja sitten vielä päätyvät siihen, että emme leikkaa, vaan koitamme elvyttää. Ja sitten Euroopasta tulee joku, joka sanoo, että vaalit eivät merkitse mitään, että nyt teette näin niin kuin on. Minulle tulee joskus pikkupoikana semmoinen muisto mieleen, kun vanhemmat puhuivat siitä, minkälainen oli Saksassa Kruppin valtakunta silloin, kun Kruppi maksoi työntekijöilleen palkkaa, niin se oli niin kuin hoidettu sillä lailla, että kehdosta hautaa kaikki palvelut oli Kruppilla ja kaikki se palkka, minkä se maksoi, se tuli sinne Kruppin kassaan takaisin. Olemmeko me nyt Saksan vasalle ja sillä lailla, että Saksan talousarviot taitaa olla niin kuin positiivisia ja kaikkien muiden negatiivisia, joilta leikataan. Minusta on huolestuttavaa, jos vaalit eivät merkitse mitään. Siksi siitä olisi erottavaa. Mä muistan, että Ronkainenkin taisi olla silloin, kun Väyrynen esitti tämän juttunsa, ja hänhän pitää siitä osin kiinni vieläkin. Eli kyllä jotain pitäisi tehdä, että tähän asiaan saadaan muutos. Ja mä en kannata sitä,
sellaista liittovaltiota, joka hoidetaan sitten sillä lailla, että me täällä äärialueilla emme ole sitä ratkaisemassa koskaan. Siinä käy samalla lailla kuin nytkin, että Saksa hoitaa asian. Haluaako joku No jos lyhyesti kommentoin siihen keskusteluun ja sen käymiseen ja näiden niin kuin ideoiden eteenpäin viemiseen, niin oleellista olisi se, että paitsi se, että tunnistetaan niin kuin nämä rahaliittoon liittyvät säännöt ja niiden poliittiset seuraukset, nyt on äärimmäisen niin kuin oikeistolainen junttihallitus Suomessa, joka tekee niin kuin sen mukaista politiikkaa, ja se on niin kuin arvoiltaan erittäin paljon taantumuksellisempaa kuin vaikka edelliset hallitukset, mutta mikä on vaihtoehto seuraavissa vaaleissa, se on todennäköisesti jonkinlainen sinipunahallitus. Suomi rikkoo näitä velkaantumis- ja alijäämäkriteereitä tai on koko ajan niin kuin niillä henkseleillä rikkomassa niitä. Vaikka tulisikin joku punavihreä hallitus eikä sinipunahallitus tämän porvarihallituksen seurauksena, niin voisiko se kehittää pohjoismaista hyvinvointivaltiota? Mä väitän, että näiden niin kuin talouskurisääntöjen seurauksena, niin kauan kuin niitä ei kyseenalaisteta ja niitä ei heitetä mäkeen, niin politiikka on vain arvovalintoja siitä, että mistä leikataan. Eli leikataanko kehitysvammaisilta vai työkyvyttömiltä tai eläkeläisiltä vai jotenkin muuten sairastuneilta. Että se politiikan sfääri on erittäin kapea. Se on ensimmäinen asia. Ja sitten jotta niin kun tästä päästään eteenpäin, niin pitää myös tunnistaa niin kun omat ajatusjuoksut ja mahdollisesti niihin liittyvät ajatuskiellot. Ja nyt tämän niin kuin, jotenkin eurooppalaisen vasemmiston ja sen niin kuin kaipuun seurauksena mun mielestä se on niin kuin poliittisesti kyseenalainen väite vaan, että meidän pitää niin kuin jotenkin hävittää valtiot, jotta me voidaan saada kansainvälinen eurooppalainen vasemmisto. Tai että meidän pitää kehittää eurooppalainen liittovaltio, jotta me voidaan tehdä vasemmistolaista politiikkaa. Se on niin kuin yksi mahdollinen kehityskulku, jota mä kannatan ja olen erittäin paljon kannattanut, mutta niin kuin halusin tuoda vain esiin näitä jotain poliittisia realiteetteja, miksi pitää olla myös jonkinlaista varasuunnitelmaa. Ja nyt niin kuin tämän Kreikan tapauksen jälkeen hän on yritetty niin kuin näiden vasemmistopuolueiden piirissä myös kehittää tätä suunnitelma B-hommaa, mutta ilmeisesti niin kuin Varoufakis nimenomaan splittasi tämän porukan kanssa hyvin aikaisin ja niin kuin perusti tämän niin kuin dieminsä. Ja kun taas tämä plan B on mun mielestä paljon järkevämpi tai jotenkin realistisempi lähtökohta tässä niin kuin nykyisessä kehityksessä. Ja miksi itse niin kuin kannatan ja olen niin kuin pitänyt tätä euroeroa agendalla on nimenomaan se, että näiden niin kuin talouskurisääntöjen pohjalta ei kyetä vastaamaan tai lopettamaan tätä keskiluokan tärinää. En niin kuin halua itse ratsastaa pelkästään niin kuin äärioikeiston nousulla, vaan sillä, että tämä niin kuin politiikka on erittäin hasardia ja tuhoisaa. Että tällä hetkellä vastuutonta politiikkaa on sijoitukset kouluihin ja sairaaloihin, mutta vastuullista, tai että näitä talouskurisääntöjä saadaan rikkoa silloin, jos palkataan lisää rajavartiostoa tai turvallisuusagentteja tai ostetaan jotain pommikoneita Välimerelle. Eli ne niin kuin eurooppalaiset arvot on hyvin selvät ja jokaisen pitää sisällään se päättää, että mikä tämä Eurooppa-projekti ja se nykytilanne tällä hetkellä on. Joo, mä oon ottanut tuossa aiemmin tämän asian kantaa. Tässä on niinku, tässä on nyt ollut kaksi niinku tällaista vaihtoehtoa esillä paljon, eli eurosta ulos tai euroreformi, niin kuin tavallaan tämä otsikokin suunnilleen meni tämän raportin, mutta periaatteessa on tässä on niin olemassa kolmaskin vaihtoehto, eli eurokollektiivinen purkaminen, joka on toki poliittisesti jotakuinkin yhtä epärealistinen kuin euroreformi, mutta sanoisin silti ehkä itse eniten kannattavani sitä sen vuoksi, että pidän sitä rahtusen poliittisesti realistisempana kuin euroreformia. Antti sanoi tässä aiemmin, että ne ihmiset tai ne vasemmistolaiset
jotka niin kuin ei ole valmiita kannattamaan tätä euroeroa, niin tavallaan siinä omassa ajattelussa on semmoisia ikään kuin uusliberalistisia ajatuslukkoja siitä, kuinka kansallisvaltion talouspoliittista liikkumavaraa tai liittyen kansallisvaltioiden talouspoliittisen liikkumavaran vähättelyyn. Mun oma väitöskirjani itse asiassa käsittää, että perusargumentti on nimenomaan se, että meillä on huomattavasti vähätelty kansallisvaltioiden talouspoliittista liikkumavaraa, ja mä yritän siinä niin esittää argumentteja sen puolesta, kuinka niin erilaisessa kirjallisuudesta on huomattavasti vähätelty, jonka tosiasiassa se liikkumavara on aika huomattava. Siitä huolimatta, vaikka se liikkumavara on olemassa, niin mun mielestä siihen liittyy äärimmäisiä riskejä, jos vaikkapa Suomi eroisi nyt eurosta. On yksi asia pysyttäytyä sen euron ulkopuolella ja siten harjoittaa omaehtoista talouspolitiikkaa. Ja toinen tekijä, hankkiutua sinne täysin järjettömän prosessin ja järjettömien argumenttien kautta ja sitten erota sieltä, koska se eroamisprosessi on se, mitä mä siinä pelkään. Kyse on nimenomaan siitä, että ne epämääräinen prosessi siitä valuutan vaihdosta ja sitten käytännössä ylipäätään se, että miten esimerkiksi se, että meillä on miten esimerkiksi julkisen sektorin velat, jotka on euromääräisiä, niin mitä tavallaan niille käy, miten me ylipäätään selvitään näistä meidän euromääräisistä veloista tällaisessa tilanteessa. Mun nähdäkseni hyvin todennäköinen tilanne siinä vaiheessa, kun Suomi siirtyisi tähän markkaan tai whatever nimellä se valuutta olisi, olisi se, että Suomen valuutan arvo romahtaisi hyvin voimakkaasti, ei yhtä pahasti tietysti kuin sanotaan jossain Kreikassa. Se johtaisi tilanteeseen, jossa meille tulisi huomattavan vaikeaksi hankkia tuontihyödykkeitä tänne. Raaka-aineiden hinnat nousisi voimakkaasti, inflaatio kiihtyisi meidän taloudessa ja meidän teollisuus ajautuisi entistä vakavampiin ongelmiin. Ja me päädyttäisiin nimenomaan tämmöiseen stagflaation kaltaiseen hyvin vaikeaseen tilanteeseen, jossa meillä olisi vaikeuksia nimenomaan, josta meillä olisi huomattavia vaikeuksia päästä pois. Tämä voisi olla tietysti se, että totta kai siinä se valuuttajousto niin hiukan pidemmällä aikavälillä tukisi meidän vientisektoria ja voisi elvyttää tätä tilannetta ja nimenomaan finanssipoliittinen liikkumavara periaatteessa kasvaisi, mutta sitäkin olisi vaikea käyttää sen vuoksi, koska meillä ei olisi, koska meillä pitäisi olla niin tiukat rajoitteet erilaisten tuontihyödykkeiden hankkimiselle. Se ongelma on se, mitä siinä väliaikana tapahtuisi, eli se, että tässä väliaikana todennäköisesti ajauduttaisiin dramaattisesti kasvavaan työttömyyteen ja ylipäätään kaoottisiin rahoitusolosuhteisiin, jossa niin kun mä pelkään, että semmoinen hallitus, joka tämmöisen toteuttaisi, niin on niin kuin relevantti uhka se, että semmoinen poliittinen voima, joka tämän tulisi toteuttaa, niin tuhoutuisi ikään kuin lopullisesti. Meillä on olemassa jo sellaisia maita, joissa ei ole vasemmistoa käytännössä ollenkaan Euroopassa. Ne on siis maita, joissa ei ole olemassa vasemmistoliittoa vastaavaa vasemmistoa, mutta meillä on maita, joissa ei ole olemassa myöskään sosiaalidemokraatteja vastaavaa vasemmistoa, ei mitään. On vaan olemassa, Unkarissa on vaihtoehdoton kahden enemmän niin natsia ja muun äärioikeiston välillä. Nyt näin ollen niin kun se resepti, mitä mä tarjoisin Suomelle, olisi nimenomaan se, että pitäisi pyrkiä esimerkiksi uusien valtionyhtiöiden kautta, aktiivisen finanssipolitiikan kautta, investointiasteen kasvattamiseen ja meidän kotimarkkinakysynnän elvyttämiseen ja myöskin sitten uusien vientiyritysten ja uusien elinkeinorakenteen monipuolistumisen kautta luovimaan tässä tilanteessa. Mä en kuitenkaan näe, että etenkään Suomen pelivara olisi mitenkään kokonaan tässä käytetty sen vuoksi, koska me kuitenkin saadaan käytännössä ilmaiseksi rahoitusta markkinoilta tällä hetkellä. Nimenomaan se, mitä sä itse asiassa esität Joelin kanssa siinä teidän toisessa raportissa, mitä sä esittelit, niin siinä yhtenä vaihtoehtona esitetään nimenomaan sitä, että Suomi vain päätösperäisesti rikkoisi näitä emu-kriteereitä. Ja mä pidän sitä itse asiassa tällä hetkellä, niin kuin, sekin on radikaali toimenpide, mutta se on mun mielestäni niin kuin, huomattavasti niin kuin helpompi tie ja poliittisesti niin kuin, vähemmän riskialtistia kuin erota
eurosta. Mutta siis tämähän on silti kamalaa. Tämä mitä mä sanon niin kun tästä, että Suomen ei kannata sitä tehdä, ei kuvasta, että kaikki olisi hyvin. Ei, euro tuottaa meille monenlaisia rajoitteita ja rasitteita meidän talouspolitiikalle, ja mä en usko, että sen kautta saadaan mitään reformia koskaan aikaiseksi. Mä vaan niin kun näen niin, että toinen vaihtoehto olisi vielä huonompi. Yritän nopeasti tuohon. Mun mielestä se ei ole niin mahdotonta, koska tavallaan toi, mitä sä taputtelit tuossa välissä se, että pitäisi tulla aktiivista investointipolitiikkaa. Silloin me tarvittaisiin suomalaiseen finanssipuoleen joku taho, mikä pystyy ottaa riskiä. Mä en näe holappaa, kun sä laitat sen. Joku taho, eli silloin mun mielestä mä en ole löytänyt yhtään vielä argumenttia sitä vastaan, etteikö me voitaisiin kotiuttaa valtion ja kotitalouksien ja yritysten ulkona olevat lainat, ainakin suurimmaksi osaksi kotimaahan takaisin, jos meillä olisi riittävän esimerkiksi kuntarahoitus ja valtio ottaisi osuutensa ulos tuosta mikä se nyt on, Danske Bankista. Ja palauttaisi tavallaan Postipankin, koska silloin on riittävän iso omaisuusmassa ja trafiikki, jotta se pystyy niin kuin ihan täysien nykyisten kaikkien määräysten sisälläkin antaa riittävän määrän rahaa täysin niin kuin, ja pitää taseensa kasassa. Se olisi mun mielestä niin kuin yksi tapa tehdä se. Ja sitten puhutaanko me euroerosta vai puhutaanko me EU-erosta, koska silloin jos me mennään kokonaan ulos EUsta, niin silloinhan tulee taas, niin kuin me ollaan silloin, eihän me tiputa tyhjiä, me ollaan EFTassa silloin. Ja siellä on taas, niin kuin, ketä siellä on, Norja, Sveitsi, Islanti. Että sillä tavalla se tietysti, ja meidän tavallaan tapa neuvotella lainsäädännöstä ja muusta vastaavasta tapahtuu sitten vastaavasti EFTAn kautta. Et mä en niin kuin oikein näe, siis tietysti jos se tehdään tyhmästi, jos Liikanen sen tekee, niin se menee varmaan just niin kuin sä sanoit. Mutta kun siihen on muitakin tapoja. Mutta ei tässä ole niinku kyse nyt noista asioista. Siis, tässä on nyt kyse siitä, siis ensinnäkin mitä tulee Suomen valtion lainoihin, niin niitä pitää aika monet ulkomaiset tahot hallussaan. Suomen valtion lainoista ylivoimainen enemmistö on kuitenkin ulkomaisessa omistuksessa, ne on euromääräisiä lainoja, ja tietenkään nämä halukkaita pitämään ne jatkossakin euromääräisiä. Mitä? Callback-optio on tietyssä osassa, mutta mä en osaa sanoa kuinka monessa. Joka tapauksessa on niin, että Suomi ajautuisi siinä huomattavia ongelmia, että Suomi joutuisi käytännössä maksamaan silloin näitä euromääräisiä lainoja omalla valuutallaan takaisin, mikä johtaisi entistä voimakkaampaan silloin, kun se tehdään ennen kuin siirrytään. Silloin kun ollaan vielä eurossa, kotiutetaan lainat, sitten heitetään ympäri. Ja niin kun sä oletat, että tällainen prosessi tapahtuisi täysin suunnitelmallisesti, ja me pystyttäisiin niin kuin ikään kuin yllättäen jotenkin hankkimaan, niin kuin, mä en nyt ihan hahmottanut minkä tahojen omistukseen, niin kuin koko niin kuin pääasiassa Suomen valtion lainakanta. Se ei ole mun mielestä yksinkertaisesti niin kuin realistista. Ja sitten toisaalta niin kuin ongelma ei tosiaan liity siihen, että me oltaisiin vaikkapa niin kuin Euroopan talousalueesta, me oltaisiin euron tai EU kokonaankin ulkopuolella. Se ei ole niin kuin ongelma se olemassaolon tila, vaan se transitiovaihe siinä, kun siirrytään toiseen valuuttaan ja kun nimenomaan esimerkiksi monet suomalaiset yritykset alkaisivat todennäköisesti silloin miettimään, siitä haluaa sijaita Suomessa, ja nykyään suomalaiset yritykset tekee tai niiden investoinnit yhä kasvavassa määrin menee jatkuvasti ulkomaille. Sellaisessa tilanteessa on myös hyvin helppo siirtää sitten lopulta niin kuin muutkin toiminnot ulkomaille siinä vaiheessa, kun ollaan siirtymässä tavallaan tämmöiseen uuteen valuuttaan. Joten kyllä siinä niin kuin, se on varmaa, että siinä Suomen valuutta voimakkaasti heikentyisi. Nyt se kysymys on siitä, että kuinka paha se inflaatiopiikki siitä on, mikä siitä syntyisi ja millaisen negatiivisen kierteen se aiheuttaisi. Mun nähdäkseni se olisi hyvin todennäköistä, että se olisi erittäin vaikea. Sieltähän on olemassa arvioita. Mun mielestä se oli, mikä se on, 18% ensin ja sitten se tasaantuu 9. En mä tiedä, onko sulla parempi tieto tästä sitten. Mä en tiedä, mikä arvio se on. Se on Suomen Katarina. Niin, mä olisin puhunut tuosta, haluan sanoa sitä valtioiden liikkumatilasta vielä, että kun tämä kehityspolitiikka on osana sitä neoliberaalista ideologiaa ja toinen osa siitä on se yksityistämishalu. Ja tämähän on jollain tavalla niin kuin ideologia, että sitä ei pysty välttämättä empiirisen evidenssi niin kuin tukemaan, että tämä neoliberalismi on talouspoliittisesti niin kuin järkevää tai tuottona tai jotain. No,
viime viikollahan toi IMF sanoi, että neoliberalismi ei ehkä, että se ei ehkä kannata, mikä se oli, että se on huono idea ja siitä kannattaa luopua, mikä on aika radikaali juttu. Ja sitten helmikuusta BIS teki vähän samanlaisen analyysin. No, tämä tieto ei ole vielä kulkenut niin kuin Eurooppaan, että komissio vielä uskoo vahvasti tähän, mutta se ehkä, joka uskoo eniten tähän, sehän on meidän hallitus. Ja nyt puhuisin niin kuin siitä, haluan sanoa sen, että jos meillä olisi tätä eurokriisiä, nythän me säästetään, mutta ilman että tätä näitä sanoja, niin kyllähän tämä nykyinen hallitus haluaa yksityistää. Se haluaa hyvin haluaa pienentää valtion tai julkisen sektorin kokoa ja se haluaa edistää näitä leikkauksia ihan niin kuin ideologisin perustein, vähän riippumatta siitä niin kuin EUsta tai komissiosta uskoisin. Että tässä ei ole ainoastaan kysymys myös niin kuin siitä, mitä tulee tai EUlta, vaan se on myös, niin kuin, kyllähän tässä niin meidän hallitus on itse päättänyt, että se haluaa tehdä, mitä se tekee. Joo, oliko vielä jotain? Ehkä vielä yhden kysymyksen ehdimme ottaa tässä. Niin, kommenttina vaan tästä keskustelusta, että musta osoittaa aika havainnollisesti sen, että tarvittaisiin enemmän tutkimusta ihan siitä, että mitä se eurosta eroaminen käytännössä todella tarkoittaisi. Että siitä voi niin kuin maalata piruja seinälle, mutta toisaalta sitten niin kuin voi olettaa, että se sujuu jotenkin sujuvasti, mutta niin kuin tästä tuli esille, niin nämä on kaikki enemmän tai vähemmän tällaista spekulaatiota. Että ei niin kuin ihan varmasti voi kukaan sanoa sen seurauksia tällä hetkellä. Se todella niin kuin vaatisi tutkimusta. Et Suomessahan ollaan jo aika pitkälle nykyään, aika iso joukko on sitä mieltä, että se euroon meneminen oli virhe. Mutta että onko sitten virhe lähteä sieltä vai ei, niin ei se ole niin kuin tosiaankaan ihan yksiselitteinen asia. Tutkimuksia on. Ainakin minä olen nähnyt jonkun verran niitä skenaarioita tai vaihtoehtoja, mutta se ei ole se päällimmäinen juttu. Se ongelma on se, että se on kaikki kiinni siitä, että mikä se poliittinen päätöksentekohetki on sillä hetkellä, kun se tapahtuu. Riippumatta vaikka olisi 100 hyvää skenaariota, niin niillä ei ole merkitystä. Ja jos sitä ei haluta, että maat eroavat eurosta, niin sitten siitä tehdään mahdollisimman hankala. Ja sitä pitää tehdä niin kuin salassa, että ei sitä voi niin kuin ehkä sanoa, että me 2 vuoden kuluttua sitten erottaa. Tai voi olla mahdollista. Minä itse näkisin, että se on hyvin hankala. Ja sitten 2 vuotta esimerkiksi tai vuosi aikaa. Tai miten kauan kesti mennä mukaan euroon? 2 vuotta. Oli suunnitteluaika ja implementaatio ja sitä ja tätä ja piti pankkiautomaatteja myötä ja teknisiä asioita. Se on vastaava prosessi, mutta jos sen tekee vastaavalla tavalla, niin sittenhän tavallaan se ulkomerkitys katoaa. Että sitten tilanne taloustilanne voi olla ihan erilainen, jos siihen menee niin monta vuotta ja sitten siinä tapahtuu niin paljon, että sitten skenaarioilla ei ole enää hirveästi ehkä merkitystä, jos sitten yhtäkkiä onkin, sanotaan, että puolet maista eroaisi eurosta, niin sittenhän se on siihen erilainen euro ja olisiko ne loppumaat sitten siinä mukana enää vai ei ja onko sitä euroa olemassa. Sitten se on se, mitä sinä puhut, että yhdessä päätetään, että tämä projekti nyt on. Joo, vielä ehkä se, että mä olen samaa mieltä, että se ongelma on tavallaan se tutkimustiedon puute, mutta kun sitä on vaikea tutkia, kun ei meillä ole olemassa, että se on tulevaisuuteen suuntautuva kysymys, ja meillä ei oikein historiastakaan niin kauheasti evidenssiä sellaisista valtioista, jotka on käyttänyt, niin kuin on erilaisia valuuttajärjestelyitä, mutta se on täysin eri asia, että siirrytään niin toisesta valuutasta toiseen kuin se, että siirrytään jostain kiinteästä valuuttakurssista keuluvaan tai jotain. Poliitikot, jotka silloin istuvat niissä pöydissä, jotka päättävät. Mitäs tämä hallituksen kokeilkulttuuri, eikö sitä voisi kokeilla? Joo, euroeron kärkihanke. Siis Antti ja Patrizio vielä ja ehkä sitten voidaan lopetella. Siis lyhyesti vaan, sitten nyt on joka tapauksessa tämmöinen poliittinen prosessi menossa, jossa pyritään kehittämään rahaliitto enempi liittovaltion kaltaiseksi. Virallisissa Euroopan unionin instituutioissa ja niiden johtajien esityksissään sitä ei olla kehittämässä mitenkään edes Yhdysvaltain kaltaiseksi, vaan että siinä pyritään säilyttämään talouskuri
ja niin kuin nimenomaan kovempi ote näistä jäsenmaista, mutta siihen tuodaan myös tämmöisiä liittovaltiollisia elementtejä. Niitä ei ole kovin suoraan sanottu, että kuinka suurta budjettia tarvitaan tai onko siellä jotain niin kuin tulonsiirtoja olemassa, jos on, niin kuinka pieniä ja näin edelleen. Ja tämä kehitys, mihin nimenomaan niin kuin puolueiden tai liikkeiden tulisi nimenomaan, tai mun mielestä niin kuin tämän euroeron politisoimisen aika on nimenomaan nyt, kun tätä rahaliittoa kehitetään. Ja jos on sanottu joskus, että siihen meneminen oli virhe, niin ei pelkästään Suomessa, vaan myös muissa maissa, niin kuin nimenomaan nyt, kun sitä ollaan kehittämässä liittovaltion kaltaiseksi, niin on se momentti sanoa, että siitä voisi nyt viimeistään niin kuin lähteä pois. Ja jos siitä jotenkin demokraattisesti, eurooppalaisesti halutaan, se pitää kytkeä tähän niin kuin rahaliiton viimeistelyn toiseen vaiheeseen, koska kolmas vaihe on sitten, että tämä valtiovarainministeriö astuu voimaan. Että siihen asti sitä pelivaraa on, ja siksi sitä niin kuin euroeroa ja sen poliittista mahdollisuutta ei kannata pitää vakan alla, koska niin kuin aika menee koko ajan hukkaan. Tai aika juoksee ja vähenee. Sitten siitä transitiosta, niin se on varmasti niin kuin riskaabelia, siitä ei kukaan tiedä mitään, koska siitä ei ole mitään niin kuin juridista mahdollisuutta. Ja sitten siitä ei ole minkäänlaista niin kuin empiiristä evidenssiä, että mitä se tarkoittaisi. Ja nimenomaan siitä tarvitsisi paitsi julkista keskustelua, niin myös tutkimustietoa ja kaikkia skenaarioita. Sitten oleellista siinä on se, että miten muu euroalue ja muu Eurooppa suhtautuu siihen, että Kreikkaahan kohdeltiin niin kuin, tätä niin kuin pelkkää neuvottelua näistä velkaehtojen niin kuin höllentämisistä. Niin vedettiin ihan kölin alta ja siis äärimmäisen aggressiivisesti. Siinä oli Euroopan keskuspankki keskeinen toimija, joka uhkasi koko ajan sillä, että Kreikan pankkisektori kaatuu tämän hallituksen käsiin, leviää käsiä. Ja siinä vaiheessa, kun Tsipras ilmoitti tästä kansanäänestyksestä, niin Euroopan keskuspankki sanoi, että maa menee taloudellisesti seis ja raha lakkaa liikkumasta. Ja se on niin kuin äärimmäinen neuvotteluvaltti niin kuin Euroopan keskuspankilla ja näillä niin kuin euron instituutioilla. Mitä he voivat käyttää tämmöisiä niin kuin toisoppisia tai niin kuin radikaaleita valtioita vastaan. Ja nimenomaan se, että Syrizalla ei ollut mitään varasuunnitelmaa, mahdollisti sen, että sitä kohdeltiin niinkin aggressiivisesti kuin sitä kohdeltiin. Ja siksi tässä meidän toisessa raportissa me sanotaan, että sen lisäksi, että näitä niin kuin, talouskurisääntöjä rikotaan, niin siinä pitää olla tämä esimerkiksi rinnakkaisvaluutta, että jos Euroopan keskuspankki päättää tehdä jonkun aggressiivisen manööverin, niin voidaan estää aluksi se, että rahaliikennettä ei esimerkiksi pysäytetä. Se johti sen niin kuin, pääomakontrollit, mitkä siellä otettiin käyttöön, niin sieltä tuotanto romahti täysin, koska niin kuin raha ei liikkunut eikä talous pyörinyt. Että pitää olla niin kuin skenaariot, että mitä tapahtuu, ja oleellista siinä euroerossa nimenomaan on se, että miten vältetään se, että Eurooppa niin kuin runnoo sen maan ihan kuiviin. Tietenkin siinä olisi oleellista se, että se ei olisi joku yksi pieni heikko periferian maa, joka sitä yrittää, Suomi tai Kreikka, vaan että siinä olisi ehkä enempi mukana. Tämä nyt on ihan utopistista ajattelua, mutta että miten saavuttaa semmoinen lopputulos, jossa muulla Euroopalla ei olisi intressiä tehdä tästä niin kuin, euroa tavoittelevasta maasta tällaista varoittavaa esimerkkiä tai jonkinlaista jammusiltavuorta, että älkää niin kuin tehty sama. Mutta että, ja vielä se, että se vaatii myös sitten varmasti niin kuin keskeinen, mikä tuossa niin kuin Bill Mitchell lyhyesti käy läpi niitä asioita ja kysymyksiä, mitä siinä pitää ottaa huomioon. Niin yksi asia varmaan on se, että muutetaanko velat tähän uuteen valuuttaan vai säästetäänkö ne euromääräisinä, ja niissä on molemmissa riskejä, mutta yksi mahdollisuus esimerkiksi on, että osa veloista ainakin säästetään euromääräisinä, jolla ei ole niin kova intensiteetti niin kuin tuhota sitä taloutta. Tämä nyt on vain yksi heitto tähän, ja sitten tietenkin pitäisi jostain niin kuin naftaliinista kaivaa jotain sellaisia finanssialan asiantuntijoita, jotka osaisi niin kuin pääomakontrolleja niin kuin estääkseen tämän niin kuin pääoman paon ja kauhean kaaoksen, että miten sitten keskuspankki ja hallitus yhdessä toimii, niin pitäisi olla myös sellaista asiantuntemusta, että miten tähän niin kuin turbulenssiin sitten vastataan. No joo, no siis tuosta siirtymävaiheesta piti sanoa, että mä en tiedä, onko nuo kauhuskenaariot niitä
niin kuin hirveän realistisia myöskään, koska niin kuin tässä on korostettu, sitä nimenomaan ei tiedetä, mitä sitten tapahtuisi. Ja Anttihan tuossa jo perusteli aika hyvin, että miten tavallaan tällaisia niin kuin siirtymään liittyviä riskejä niin on, tai pystytään hallitsemaan. Niin. Mutta lähinnä halusin muistuttaa siitä, että miten tavallaan tällaiset kauhuskenaariot on liittynyt koko ajan tähän niin kuin tavallaan eroamiseen. Et silloin kun tämä eurokriisi alkoi ja Kreikalle tuli nämä tukipaketit ja muuta, ja silloin alettiin puhumaan tästä, että pitääkö Suomen erota eurosta vai ei, niin silloinhan se kauhuskenaario oli nimenomaan se, että Suomen uusi markka tai mikä valuutan nimi oiskaan, niin se vahvistuisi. Että se olisi ongelma, koska se vahvistuisi ja sen jälkeen vienti sakkaisi ja sitten menisi hirveän huonosti taloudessa. Että se oli silloin se kauhuskenaario. Ja nyt ollaankin siirrytty tähän päinvastaisen kauhuskenaario, että se markan arvo romahtaisi ja se olisi taas se kauhuskenaario. Meillä on ikinä oltu siinä, tai ei ole missään vaiheessa oltu siinä, että okei, että nyt jos erotaan, niin se olisi suurin piirtein sama kuin euro ja ei mitään hätää. Tällaista. Semmoinen, että jos me katsotaan meidän kaikkia kansainvälisiä pääomaliikkeitä, niin me voidaan jakaa ne periaatteessa 3 kategoriaan, niin kuin kauppaperäisiin, tai niin kuin osa niitä liittyy niin kuin kaupankäyntiin, osa suoriin ulkomaisiin sijoituksiin ja sitten osa tämmöisiä niin kuin portfoliosijoituksia, eli hyvin lyhyen aikavälin spekulatiivisiin sijoituksiin. Ja tällä hetkellä kaikista sijoituksista, mitä meillä on jo niin kuin rajat ylittävistä liikkeistä, niin ylivoimaisesti suurin osa kaikkialla on portfoliosijoituksia. Ja nämä portfoliosijoitukset, käytännössä kaikki valuuttakurssiliikkeet määräytyy näiden portfoliosijoitusten mukaan. Mä haluan nyt niin kuin tavallaan kysyä, että miettikää näitä portfoliosijoittajia, millaisilla motiiveilla ja miten he toimii. Kuinka todennäköistä on, että tämmöinen portfoliosijoittaja jää odottelee jotain Väyrysen auvoisen niin kansalaispuolueen vision toteutumista, että me rauhassa katsellaan, että eipä tässä mitään hätää, näin poispäin. Vaan on aika selvää, että niin kuin, äärimmäisen suuri osa, huomattava osa, ellei lähes kaikki portfoliosijoitukset kääntyisi pois Suomesta tällaisessa tilanteessa niin kuin, kyllä sillä on huomattavia vaikutuksia meidän valuutalle. Niin mä en todellakaan halua maalata mitään piruja seinille, mutta meidän pitää pyrkiä niin mahdollisimman realistisia analyysiin tästä. Mun mielestä on silti mahdollista, kaiken tämän jälkeen mitä mä sanoin, niin kannattaa euroeroa juuri sen takia, koska tämä mitä mä tarjoan, on ihan kammottava vaihtoehto. Niin kun mähän tarjoan pelkkää paskaa siis tilalle tavallaan niin kun, siinä mielessä, että niin kun, euro tavallaan sitä luovimista pienessä liikkumatilassa. Sääntöjen rikkomista, siihenkin liittyy omat riskinsä ja näin poispäin. Voidaan todeta, että okei, tästä tulee kammottava hinta maksettavaksi, mutta silti ollaan valmiita maksaa. Se on niin kuin poliittinen arvio, että ollaanko se valmiita maksaa, mutta mun mielestä pitää, niin kuin, että kun me käymme näissä poliittisissa keskusteluissa, niin pitää lähteä realistiselle linjalla, että joo, et ei tämä ole mikään niin kuin, tavallaan ilmainen lounas tai lähelläkään sitä, vaan on hyvin todennäköistä, että siihen liittyy isoja ongelmia, että sit kuinka isoja on totta kai arvioita. Killuva valuutan sorttaaminen nurin voi tulla aika kalliiksi. Ei sitä kukaan niin mihinkään nurin ole sorttaamassa, vaan meillä on kuitenkin aika paljon esimerkkejä siitä, että ihan normaalit kelluvat valuutat, niiden kurssi on huomattavasti heikentynyt ja huomattavasti romahtanut. Ja ei se niin kuin, ei kelluva valuutta mitenkään turvaa valuutan stabiilisuutta. Kiitos yleisölle, kiitos esiintyjille. Voidaan varmaan lopetella tähän, vaikka mielenkiintoinen keskustelu varmaan olisi